Hello ja tervetuloa. Me ollaan täällä Finhausella taas kerran katsomassa, kun playoffit jatkuu. Meillä on Winners Finali jäljellä meidän upper bracketista, ennen kuin selviää, kuka lähtee suoraan Grand Finaliin odottamaan Tampereen live-finaaleihin vastustajaa paikan päälle. Mun kanssa tänään täällä Elin Tarhuri, tervetuloa. No hyviä iltapäiviä vaan sinnekin ja ei siinä. Meillä on aika yllättävää ja jännittävää kyllä ottelusarja silleen ennakko niin kuin lähestymiskohtia silleen, että mitä siellä oli Team 1 ja Team 2, Epic Avalanche ja Turbo Simiarum, mitkä sitten kuitenkin tippui näille joukkueille sinne loweria suorittamaan ja Epic Avalanche vielä siellä taistelee Pastufemmaa vastaan. Jep, kuten sanoit, täysin puskista tuli tämä, että meidän kauden ykkönen Epic Avalanche ja Turbo Simiarum sinne loserin putos, ja Turbo on itse asiassa ulkona koko turnauksesta, että he eivät ole Tampereelle pääsemässä. Epic Avalanche siellä vielä ottaa miehestä mittaa myöhemmin tällä viikolla, mutta meillä tänään on tosiaan Uutisgaming vastaan DMG Esports Finlandia. Tämä matchup on mulle todella sydäntä lähellä Uutisgamingin sisarjoukkueessa, kun pelasin sen yhden kauden. Ja DMG ylipäätään, mä rakastan DMG-näjiä, siellä on todella paljon, siellä on mun nimikaimat pelaamassa, siellä on tosi paljon hyviä tyyppejä ylipäätään siellä joukkueessa organisaation ja pelaajien puolella. Mä en voisi olla iloisempi, että nämä kaksi joukkuetta on täällä tänään. Joo, ei voi kuin yhtyä tohon, että kyllä niin kuin siellä esimerkiksi just Twitterinkin puolella on katsonut, että siellä niin kuin pelaajatkin on hehkuttanut sitä, että nyt ollaan menossa sinne niin kuin tolleen paikan päälle pelattaviin finaaleihin, ja se on kyllä kokemus jo itsessään, ja niin kuin se on hyvä suoda näille joukkueille, että Uutisgamingillä sitä finaalikokemusta FPL-spliteiltä löytyykin jo niin kuin sieltä viime splitiltä, että mitä Epic Avalanchea pääsi suorittamaan, mutta tänä vuonna tai tällä splitillä on sitten uudet finaalikuviot. Katsotaan sinne, että kumpi nyt onkaan menossa sinne ihan ylimpään finaaliin. Ja tosiaan sä sanoit jo, että tämä matchup on tosi kiinnostava monella eri tapaa, koska silloin mennään takaisin vähän ajassa. Otetaan viikko kutosen matchupit. Best of 3, DMG vastaan Hootis. Ei vielä tiedetty, että ketä sinne pääsee ja mitkä siidit on playoffin mennessä. DMG voitti Hootiksen 2-1 aika tiukassa siiriksessä. Ja haastattelussa, kun kysyttiin, ketä te haluaisitte eniten pelata vastaan ekalla roundilla, ketä vastaan teillä on parhaat mahdollisuudet, DMGltä sanottiin, että Hootis game. No, ei tullut ekalla roundilla vastaan, mutta nytten, kun finaalipaikka kyseessä, tämä matchup saadaan vihdoin katsottu. Joo, meillä on mennyt muutamisen viikkoa kyllä tosiaan siitä, että täällä on patchit vähän rullannut ja siinä aina katsotaan tietysti sitä, että mitenkä niin tolleen joukkueet pystyy suoriutumaan läpi sen kevään tai syksyn tässä tapauksessa, ja se ollaan nähty jo aikaisemminkin, että jossain kohtaa niin patchit ja meta ehkä suosii vähän enemmän joitain joukkueita ja sitten voi tulla niitä slumppeja, mut molemmat joukkueet ihan tuore niin voitto sarjasta alta. Ja kuten sä sanoit, patchi on 14.20, me ollaan live-patchillä. Jone on edelleen Jone, joten pitää katsoa vähän, että minkälaiset prioriteetit meillä on drahtilla. Muun muassa esimerkiksi Menninkäinen DMGllä. Mä en tiedä, kuinka paljon Menninkäinen on saanut treeniä tähän siirikseen menossa live-patchillä, kun on pelannut Auroraa DMG main rosterin kanssa. On pelannut siellä itse todella hyvin justiinsa, tai Securee Knockout Stage paikan sieltä Swissistä. Näyttiin vähän, että miten suomalaiset Irelijat pelaa noille ulkomaan toplanereille. Tosiaan DMGllä mun mielestä on ollut aika hyvä metariidi, erityisesti junglen puolella. Ja saa nähdä, miten Hootis lähtee siihen vastaamaan. Joo, junglen puoli. Ja tosiaan se on mielenkiintoista just tässä, että Aapo on heittänyt kyllä niin kuin vähän yllättäviä junglereita niin kuin tolleen aikojen saatossa, että sitä priariakin on niin kuin laitettu, että kädet irti näppäimistöllä ja katsotaan, mitä siitä tulee. Ja sitten löytyy just sitä vähän rauhallisempaakin puolta, että Ivernit sun muuta pelakseen, että löytyy niin isolla varjatilla. Mutta Johnsoni, että mitkä oli ehkä niin kuin splitin lähtökohdat, niin semmoinen keskitason ehkä suoritus just siellä Fearin rosterissa muistaakseni viime splitillä. Ehkä just tulleen
tunnetuin. Pahoittelut teknisistä ongelmista meikäläisen päästä, että siellä ei varmaan kaikki ihan tullut läpi, mutta just puhelin siitä vaan, että Aapo ja Johnsoni, niin mielenkiintoinen tämä Jungle matchup, että Apetski on siellä niinku pelannut kyllä kädet irti niinku tolle Priaria joskus niinku tolle Junglessa, ja sitten löytyy aikamoisia näytöksiä, mutta välillä semmoisia pieniä ylilyöntejä, mutta Johnsoni lähtökohdat oli siellä Fearin viime splitin jungleemisestä vähän semmoinen keskitaso, ja lähinnä tuli just, että Johnsonin se juoni mieleen, mutta nyt on pyörinyt aika isolla puulillakin siellä. Ja tosiaan, me ollaan valmiita menee draftiin. Game 1 alkaa DMG Blue Sideilta, Hootis Game Rediltä. Ja no, otetaan se nyt esiin etikättelyyn. Se syy, minkä takia mennään Red Sideille, on se R5 counterpikki tällä tasolla todella tärkeä. Joo, ja se voisi tehdä tosi ikävää mun mielestä, että jos sitä katsotaan toppipuolelle, että miten menninkäinenkin, että päässyt jo niin kahdenkin kokoonpanon kanssa vähän niin kuin reenailemaan, että siellä käy laitetaan sitä champ-poolia niin kuin todellakin niin kuin tolleen testaukseen, niin luulen, että hän on kyllä aika valmis ottamaan just se R5:n ainakin itselleen siinä, ja nyt se katsotaan sitten, että miten hukin puolelta sitä pyöritellään. Joo, ja ei tosiaankaan ole pelannut mitään normaalia reeniä sen toisen joukkojen kanssa, kun on ollut koko, kaikki siirit, mitä on pelannut, on ollut sitä fearlessia. Niin joutuu oikeasti vähän näyttää, että ei ole pelkästään Irelia ja Jaxia pelattu, vaan siellä on joutunut flexaa koko champipoolia. Mutta bänneistä meillä on Viego, Syndra ja Aurora otettu pois DMGn puolella. Ja Hootis targettaa aika lailla näitä metamainsteitä Joneen Ziksiä, ja sitten Karthus vielä pois Zamsalta, jota on näkynyt aika paljon. Mutta Junglen kuningas ei ole leijona, mutta skorpioni, ja vaikka nerfiä on saanut, on edelleen yksi parhaimmista utility jungleräistä. Joo, en muista, että oliko viime sarjassa, että mitä Johnson just itse pelasi, niin siellä pelattiin 7-0-11 tai vastaavilla statseilla tällä skannerilla, ja se on kyllä todella vahva niin kuin käänki tällä championilla, ja sillä pystyy tekemään todella isoja asioita Riftillä, kuin myös Rellilläkin. On ollut tuolla niin kuin Gartseisellakin todella pelattu niin kuin, supportti, ja pystyy niin kuin, CC, että niin kuin aloittaa niitä teamfightteja todella vakuuttavasti, että mihin pystyy sitten chainaa sitä CC:tä vähän lisääkin. Heti vastauksena, Asherelli. Botlin matchupeista Ashe näkyy aina välillä, just tuolta utilityä. Ezreal, heti otetaan siihen vastaan. Ja Ezreal, jos on kattonut Worldsia erityisesti tänään, Ezreal näyttää edelleen aika hyvältä. Juu. Ja siis, no, Zamsan puuli ylipäätänsä. Se on se APC, on se ADC, niin se yleisemmin koitetaan jättää semmoiseen niin, championiin, että mikä pystyy jää yksin sinne lanalle farmaamaan, eikä tarvii välttämättä just sitä resursseja, että nyt laitetaan Alistar vielä sieltä supporttina mätsäämään ehkä lähtökohtaisesti just näitä supporttien välisiä roomeja. Joo, ja tämähän ei pakollaan ole Zamsan Ezreal. Pitää muistaa, kuka siellä on midlaneissa DMG:llä. Ei saa unohtaa, röyhkeä. Osaa olla vähän röyhkeä niiden champion pickien kanssa välillä. Siellä on Lucianii taidettu myös kanssa nähdä, jos mä muistan mun series muistelut oikein. Lucian ja kaikki tällaiset AD-kärryt ei todellakaan ole poissa kysymyksestä, mitä tulee DMG:hen. Lillia tosin todella hyvä tällaisia Skarnerin ja Alistarin kaltaisia champeja vastaan. Tosi vaikea saada peuraa kiinni. Ja pystyy jopa jahtamaan tällaiset Ezrealin kaltaiset mobiilit AD-kärryt alas, jos vaan saa pidetty itsensä elossa, joka tuntuu olevan tuon champin pääongelma. Juu. Ja se, että sieltä löytyy myös tää Ashe vielä hakemaan niitä pikkejä sieltä pitkältä kantamalta, että mihin löytyy aika helppoa CC-setuppia sitten, että jos sieltä ei löyty Glenseä alta innoittaa näillä kavereilla, että ketä sen niinku tolleen osumaan ottaakaan, niin siinä on jo aika hyvää mahdollisuutta keilapallollakin lähteä sinne follaamaan ja hakea ne damaket siihen prio-targetteihin. Mutta toi Ezreal oli sekoittamassa joukkue tietenkin vastakkain, eli ei tosiaan ole Jaani Banaanin DMG:n puolella, vaan Hookin puolella, mutta Jaani Banaani on pelannut kanssa aika paljon tätä Ezrealia, niin siinä mielessä poistui vastustajalta kanssa. Jep.
Sitten mennään männien puolelle, totta kai iso top 10 pooli targettaus Huutikselta menninkään. Ne on näyttänyt tosi hyviä pelejä kaikilla näillä championilla. Tää Gveni viestis vähän sitä, että sinne saattaa DHL olla frontlinein poikasta tässä tulossa. Mä vaan mietin, että Jaksi. Silleen Jaksi on blindattavissa. Niin siellä harkitaan Mundon pois, että mä oon ottanut myös nerfiä, mut ahri sieltä. Bännitä ja Kasantelokitaan sisään tää. Se riittää noin molemmat bännit Jaksi ihan ok tuo matchuppiin. Ja Gveni, sä et haluu todellakaan pelaa Xanteen Gveni vastaan. Juu. Ei oo herkkuu se. Millä tosta Xanteesta sitten vois mennä todellaan toppipikeistä läpi? Tämä on henninkäinen Morde. Morde ei välttämättä olisi huono tässä. Mut komfortti ehkä on kuitenkin enemmän se juttu, ja Irelia sen tuleekin lokeeksi sitten kuitenkin loppujen lopulta. Ja täältäkin löytyy ihan mukavasti sitä Magic Damagea sitten kuitenkin tosta, että passive saadaan rullaamaan. Jep. Irelia on bravuureista bravuureja, mitä menninkäiseen tulee, ja saa olla DH hiukan varovainen. Mun tietääkseni toi ei ole huonoin mahdollinen matchup Xantelle, koska joo, sä pystyt osumaan suurimman osan sun abilityistä tuohon hahmoon. Se ei oo... Mitä me just logittiin sisään? Hetkonen! Irelijat sikseen, me ollaan nähty tää. Mikä lintu sieltä yhtäkkiä pörhäs meidän riftillä? Jaa, että Anivia. Ja on kyllä mielenkiintoinen midi-matchup tosiaan, että jos sieltä veksiäkin olisi vielä isketty. Että vähän niinku tommosta uusille urille ehkä sitä kautta oltais menty, mutta vei ollut todella vahva mun mielestä massiivisen käsissä, ja se sinne lokataankin, että siis sitten tällä kaverilla löytyy niin paljon rangea, että mitä toi Anivia seinä ei ehkä tuu olemaan niin iso ainakaan tolla lanella tekijänä, koska vielä löytyy niin paljon rangea, että siinä ei ole suurta riskiä joutua sinne liian lähelle. Joo, toi on se pääasia, mitä tulee tuohon midi-matchupiin. Anivialla on totta kai sellainen mid-range on, missä Anivia haluan normaalisti pelaa sitä main-matchupia, ja Faye pelaa todellakin kaukana siitä, ja erityisesti alkupelissä pystyy painostamaan Anivia, jolla ei välttämättä ilman tupla QE-hittiä saa sitä tradea niin vahvasti siihen Feihin kiinni. Ja Faye yllättävästi tekee alkupelissä tosi paljon damagea, niin vielä yksi huonoimmista base-armoreista koko pelissä, niin autoiltakin tulee sattua siinä patternissa kanssa. Kysymys kuuluu, pystyykö röyhkeen selviämään siitä alkupelistä, koska sen jälkeen Huutiksen range on aika pieni. Ja no mä pidän ainakin tosta Aniviasta tohon Lilliaan. Se jäädyttää ton peuran menoa aivan huomattavalla tavalla, että vaikka sieltä saataisikin sitten niinku keilapalloa tai muuta osumaan, niin se ei tule ole helpoin tapa niin kuin päästä sitten tekemään niitä isompia damakeja siihen sleepiin sitten, koska Lilialle todellakin heitetään varmasti sinne seinät ja vielä myös nämä froststormit sitten kanssa sinne alueelle, että mistä koettaa juosta läpi niin kuin tulee vastustajan tiimi. Ete. DMGlo Skarner. Se on... Tää on Anivia Poppy. Mut Skarnerilla. Mä tajusin tän vasta nyt. Se on ihan, se on ihan totta. Joo. Se ihan unohtuu siitä, että ai niin joo. Siellä tuodaan ihan se niinku tolleen pikku stunikin siinä myötä, että jos saadaan niinku tolleen kaveria sinne seinille tungettua. Ja se toimii myös sieltä toisesta suunnasta. Skarneri pystyy tekemään vaikka pelataan Blue Sidelta, niin Raptor Campiltä sen oman känkkinsä. Ja toi midi matchup sitten, että niin kun meillä löytyy kyllä abilitejä, että millä, jos ne vaan löytyy ylhäältä, niin estää se Skarnerin niin tolleen ability. Eikö se ole estettävissä? Joo, mutta silloin sun pitää... Se, mikä mulla alkoi käymään tässä nyt mielessä, on se, jos sulla on, sanotaan, Faye laneemassa siinä keskellä ish lanea, puskee Anivia sisään ja käyttää oman E-abilitynsä ja sinun Baby Clearin. Anivia voi painaa seinään Fein eteen, jos Skarneri tulee esimerkiksi sieltä takapäin kuin Raptorilta, ja yhtäkkiä sulla onkin full burstikombo silleen, että Skarneri voi hakea flänkkiä midlaneissa, joka tuntuu ällöttävältä. Yhtäkkiä
JNBN pitää pelaa todella varovaisesti midlaneissa, kun se level 6 on hita. Se on kyllä niin kuin pakko sanoa, että tossa on vedetty S-hihasta, että siinä viime sekunteillahan se keksittiin, että niin, siinä pystytään pelaamaan niin kuin molemmin puolin, että se Anivian niin kuin seinä ei tarvii heittää niin kuin heti kättelyssä siihen hommaan. Lähestyä vaan vihollista sitten, kun se skanner on siellä niin kuin tolleen paikkeilla ja voidaan pelaa niin molempiin suuntiin sitä tilannetta, että siinä tulee olemaan iso uhkaa midissä. DMGn gameplani alkaa hitaastata varmasti selviämään meille. Tässä on kokattu ja tässä on muutenkin todella vahvat osat Alistar counterpickinä relliin. Ezreal Solid AD kärry sulla on menninkäisenä kompi topissa. Huutiksen komppi. Mitä mä näen, siellä on hyvät championit, paljon snap engagea. Miten tää gameplani tässä alkaa Huutiksen sun mielestä muodostua? Niin, varmasti tärkein työkalu tässä nyt tulee olemaan silleen, että skanneria trackataan, koska teillä löytyy se asse, ADC, että mit löytyy niin kuin tolleen käytettäväksi sitä haukkaa. Se tulee antaa teille paljon sen suhteen, että miten te pelaatte karttaa siellä joukkueena, että teillä on se lisäinfo niin kuin tarvittaessa, eikä tarvii sitä niin kuin supportia ja junglerin deepbardaamista siellä, että voidaan ehkä niin kuin tolleen tehdä vielä enemmän tiedustelua ja vastustajan liikkeestä. Odotan siis, niin kuin, että tässä no, tietysti Lilia haluaa clearata aika mukavastikin sinne level 6 saakka, mutta että jos se jungle tracking on kohdillaan, niin sen jälkeen lähdetään niihin pikkeihin aika pitkälti, että Asse Arrovi löytää sieltä ja joukkue pystyy follaamaan niihin tilanteisiin hyvin. Ja sitten kun mietitään win conditioneja, jos Lilia pääsee edelle tässä pelissä, silleen, että Irelia, Anivia ja kumppanit ei saa mitään hulluja solokilleja, ei saa mitään hulluja känkkiä edes. Tää Lilia pystyy valtaa tämän pelin. Kun sulla ei oo mitään point and click CC:tä varsinaisesti Skarnerin ulkopuolella, Alistarin ulkopuolella, niin Lilia muutamalla itemillä saa kaikki stackit kiinni, pystyy melkein out DPS koko DMG's komposition teamfightissa. Joo. Siinä on se tekijänsä kanssa. Mut se, että vaikka puhuttiin paljon siitä, niin kun, että miten toi Anivia toimii siellä midissä, niin mä haluan vielä justiin nostaa sitä, että se kyllä vähän syö justiin niitä tehoja, niin kun, että mikä tahansa slovi niin kunnolla, ja sitten toiseen niin heppaan, että hekarimi, että kunnolla se slovi, niin kun iskettäisiin vielä se Chilean 90% slovi sinne, niin se tappaa jotkut niin kun tolleen championit aika pitkälti. Se on vaan ai niitä aikoja, kun Anivian ulti oli sellainen, että se ei tarvinnut sitä ramp-up-timea. Sä vaan laitoit sen maahan, sulla oli slovit ja voit vaan täppää sitä painaa en sisään, frostbiteit oli. Mä pilasin Anivia aika paljon siihen aikaan. Joo. Nyt sillä on se ultin ramp-up-time ja sen pitää saada vähän apua joukkueelta, pitää vastustaa paikkaa. Joo. Ja siinä, että jos heihin käydään aggressiivisesti päälle sitten myöhemmässä vaiheessa peliä, niin mun mielestä Alistar löytyy Unbreakable Ville, että pystyy olemaan se etulinjan niin kuin, tankki siellä ainakin jonkin aikaa, että jos vastustaja on kunnolla koittanut tehdä se engagein siihen tilanteeseen, niin pystyy pelaamaan sille Anivialle sitä aikaa niihin teamfightteihin, ja Skarneri on sitten omiaan vielä kanssa, että jos sitä snappia löytyy sieltä kavereihin, niin se voi tuoda aika pitkällekin ne vastustajat ja pyöritellä siellä Stormissa niitä. Viimeiset pointit. Mitä leiniä sä veikkaat, että kannattaa katsoa tähän alkupeliin mennessä? Sä sanoit sen mulle. Se on se midi. Niin kuin, että tapahtuuko siellä just näitä asioita, mitä me spekuloitiin. Niin se on mielenkiintoista. Ja sitten, että kuinka isosti niin kuin Aapo pitää tätä niin kuin mahdollisuutta mielessä, että löytyykö ne counter-gankit sitten kanssa sinne. Ja tässä on tosiaan paljon pelissä. Meillä on Best of 5 finaalipaikasta vielä kerran. Meillä on live-finaalit Tampereella. Voittaja pääsee suoraan sunnuntai-matsiin odottamaan, että ketä sieltä lauantaina tulee vastaan. Kaikki muut matsit tällä viikon aikana. Meillä on useampi peli vielä pelattavana tämän Best of 5 jälkeen, missä Epic Avalanche tulee kohtaamaan. Ketä siellä oli vastassa odottamassa? Siellä taitaa olla Bastu 5in. Kyllä. Bastun pikkupossut, jotkut saattaa jopa sanoa, että tulee olemaan sekin todella tiukka match-uppi, mä veikkaisin, mutta kunhan me saadaan viimeiset
setupit tästä tehtyä, meidän pitäisi päästä minä hetkenä hyvänsä pelin puolelle. Mä sanoin, että tässä menisi vähän vähemmän aikaa. Tää aina vähän yllättää, mutta joo, katsotaan, että miten sitten siinä toisessa sarjassa, niin saunassa pikkuhikoilleet possut sitten pääsee, niin kuin, että runkosarjassa he vielä hävisivät tuon oman sarjansa, mikä oli siellä viimeisillä viikoilla, mutta pääseekö kampeamaan sitten playoffeissa, niin saa nähdä. Mutta tähän sarjaan. Tervetuloa Riftille Game 1 alkamassa päivän siiriksestä, missä DMG alkaa heti näyttämään omaa tyyliään, röyhkeään nykässit Anivian Riftille. Ja ihmiset, jotka ei draftissa ollut paikalla, niin huomattiin aika nopeasti, siellä on skurnuttaja junglessa, joka pystyy tekemään sitä Anivia poppytyylistä headbutt-seinäkomboa tarjoamaan vähän CC:tä, jota normaalisti tästä kompisosityöstä ei oikein löytyisi välttämättä Guaranteed Alistarin ulkopuolella. Ja toivottavasti meillä on silmät näillä kahdella Solanella, koska tää tulee olemaan räjähtävä laning phase. Joo. Siellä nyt laitetaan alkuunsa tonne Raptoria edustalle Vardia ja no, Apo tekee omaa liikettään siitä, että lähtisi tuolta bottipuolelta todennäköisesti aloittaa. Tässä on ehkä vähän se, että noista Vardeista ei enää sitä expaa tulla saamaan, niin se on muuttanut tätä, mutta siellä on by the way Huutis tekemässä invadeja ja siellä Sony on aloittamassa. Joo, Vardeista ei ehkä saa kultaa tai expaa niin paljon enää, mutta noista Raptorista kyllä saa. Ja kolmella miehellä, kun mennään invadeamaan, Jonnus on nyt pitää olla aika varovainen. Selfie Uvasta. Kuitenkin sitä tankin tätä röyhkeen kanssa. On tulossa flashipulveraisia apuun ja damagea tulee aivan sairaasti. First Blood on sekurattu Jan seuraavana kohtana. Puppe joutuu flashaan seinän yli, mutta level 2 Jonsonnyltä saa stunin kiinni JNBN. Ja tää early game invade Huutikselta menee aivan väärin, kun JNBN melkein 100 HP:llä joutuu burnaa flashin, kun leini on vasta alkanut. Joo. Siinä vaiheessa, kun me käytiin näitä junglereita vähän läpi, niin sanottiin, että Aapolla on välillä just niitä. Nyt tehtiin joukkueen mukana toi pelaus kyllä, että lähdettiin sinne aika vahvasti Johnsonia vastaan, mutta mikä kollapsi sieltä DMG:n puolelta antaa kyllä todella ison liidin tähän alkuun heidän joukkueelle. JNB on kuitenkin saanut tätä wavea klärattu, saa level 2 tasottu vähän tuohon HP-tilanne, mutta HP-potionit siinä katosi aika nopeasti. Ja Aapo todella myöhän samalla jungle klärillä, joten Johnson ei pelkästään tosta sitä aikaista level 2 saanut, mutta myös pienen tempoedun, mitä tulee tuo junglaamiseen. Valitettavasti se first blood tappa meni selfeille, ja sitä yritetään heti rankasta botensa, kun ignite alkaa tikkaamaan selfeitä. Tiikataan autota kautta kerralla alas, Mornishotti, nunti, flash eteenpäin Sampsalta, ja nyt ollaan 1v1 supportin kanssa. Ei oo kuitenkaan minion wavea mitään syytä sukeltaa, kun JNBN näyttää vähän Fein alkupelivoimaa pistää röyhkeen Egiin asti. Joo, mutta toisaalta nyt jos siitä mutta sieltä tulee Johnson seinän läpi! Vielä yhdellä kuulla se tappo saadaan otettua. Ja alkupeli aggressio. Aika skeilaavalla kompilla tähän mennessä melkein kaikki DMG:n puolella. Joo, siellä Huutis Gaming teki sen tapon, otti se elfarista, mut siellä liian pitkälle nunti astelee sitä viimeistä autoetäkkiä heittelemään. Tornisotti riittää siihen, että Champsa pääsee flashillä keräämään sen tapon takaisin, vaikka nunti on flashännyt, mutta se Tornisotti on liikaa tohon tilanteeseen. Jep, ja todella räjähtävä alkupeli. Röykkiä kuitenkin pitää olla vähän varovainen tuolla midlaneissa nyt. Te menninkäinen pelaa aika pitkällä tällä landella, mutta kaikki passiivistäkin on saatu veistää Goon vielä ja Johnson nyt paikalla auttamassa toplaneria saada sekurettu se melkein solokilli, mutta minioni auto jotenkin tuplalleen damage reductioni taitaa pelastaa menninkäisen hengen. Ja jatkuva aggressio ympäri mappia, kun JNBN jää seinään kiinni. Loppujoukko on valmiina auttamaan. Nyt tämän saada depsittyä, josta media alas. Mutta selfeillä ei riitä damagea, ei riitä movement speedi. Lehmä jää valitettavasti makaamaan keskelle mid laneä, kun JNBN pitää saada autettu puskea tää wave sisään. Skarneri erittäin lähellä. Tää olisi 2v3, mutta JNBN paria abilityä vajaa, että saatas tapettua. Nyt selviää, että Johnson on paikalla. Ei tällä jännämään ilman flashia, ei päästä karkuun. Puppe jäljellä ottamassa vähän rehtiä Johnsonin kanssa, mutta Relli ei pysty oikeastaan millään tavalla haastamaan, kun Aapo
yrittää löytää Hunterin jungletta, mutta Serpe on respawnut ja juoksut takaisin Riftille. Bossesta asti Zamsa liittyy mukaan. Hei, mitäs täällä tapahtuu? Saadaan seinää kiinni peura. Relli koittaa stunata ja pelastaa jungleria ja blokkaa pari mystic shottia, mutta klokkari kuotetaan kiinni. Damage ei vaan oo tarpeeksi ottaa kummastakaan tappoa. Tähän voisi kaiken niin tolleen kerrota silleen, että tänne ei tultu kaivaa nenää. Tää on niinku se pelkkää toimintaa, tää ensimmäinen 5 minuuttia. Koko ajan hälisee niinku pitkin mappia. Ja kun sä sanot mulle, mitä sulla on draftissa? No meillä on Skarner, meillä on Anivia, meillä on Ezreal. En mä olettais, että tää on miten tää komposite lähtee pelaamaan, mutta toi seinä immobiiliin magee vasta, jolla ei oo dashia, on niin vaikee outplayaa. Sulla ei vaan oo hirveesti mitä pystyt tekemään, kun sulla on vaan yksi E tällä heillä. Joo, ja siinä alku-inveressä, niin siinä polteltiin tosi paljon noita pläsejä. Se, että JNBn sai sen passiven sieltä Anivialta, se antoi pientä kulmaa siihen, että siellä midissä hekin voisivat pelaa aggressiivisesti, varsinkin kun röykkejä meni vielä käyttää sen oman pläsinsä siihen, sitten sitä tappoa varten, että missä he Johnsonin kanssa sitten kävivät kaksista ja teho jo vähän pienissä ongelmissa. No, ei vielä välttämättä ongelmissa, mutta ikävää treidiä otti siinä mennikästä vastaan. Baby kuitenkin puskee vielä Xanteen päin, niin ei ole mitään varsinaista ongelmaa selvitä hengissä keksien kanssa. Mutta enemmän se lane priority on se, mitä tuossa haluttiin saada ottamaan toi objektive toppi Riveriltä. Saadaan se kurettu grubit ja ylläpidetty tätä pientä liidiä, minkä TMG on tässä itselleen saanut. Joo, ja toi duo Skarner Anivia, että jos he saavat vaan niinku sinne nopean prion, niin ne kyllä sulattaa ton grupikämpin sieltä niinku kyllä aika hetkessä, että Anivia Stormi on kyllä omiaan sitten tiputtelemaan heidän damakea. No, katsotaan miten Anivia selviää gänkkiyritystä. Totta kai tässä pelataan eri puolta laneesta, joten Aapo päättää vaan lähteä ottamaan raptorit pois. Toi level 6 Anivialla on vaan niin turvallinen. Vavet sulaa, sä pystyt pelaamaan siinä oman midi-lanein tuolla omalla puolella. Ei tarvi overextendaa oikeastaan koskaan. Overextendauksesta puheen ollen DH ei edes ole lanen toisella puolella, mutta silti lähellä kuolla. Paljon damagea tulee silti perässä, vaikka ollaan käytetään. Ja menninkäinen ottaa sieltä solo killi. Au, no. Tässä vähän näkyy tätä, että mitenkä se menninkäisen niin kuin NS Vantrikit tai erikoischampioni, kun nyt midistä toi valloita. Jep, sieltä on flässi tällä kertaa, mutta niin on kyllä loppu DMG-läkin jo ypätään perässä. Selpe ottaa sieltä toisen naki tässä pelissä, kun Apu ja Puppe taas kerran löytää itsensä puskemasta midiwaveä. IMBNllä ei oo ollut hauskaa tässä pelissä. Joo, siinä vähän henkilökohtaista vihaakin niin kuin selkeästi näytettiin niin kuin tuplaflashit sinne kaverin perään, että ei ihan kuitenkaan sitä Skarners tunia saatu sitten sillä abilityllä tällä kertaa sinne seinille. Ja tää on todella todella hyvä game. Tää on vaan todella solidi gameplan, minkä TMG on tässä itselleen draftannut. Playmaking potentiaali löytyy alkupelistä ja se paikkaa tässä Anivian sitä ehkä vähän heikohkoa mid-gamea, missä jos katsoo inventoryä, sieltä ei löydy hirveästi muuta kuin mana-itemeitä. Mut mitä mä tiedän silloin, jos teillä riittää damage anyway Skarnerin ja Alistarin puolelta paikkaamaan tätä, saadaan way shutdownattua ja estettyä sitä power spike, mikä on tulossa, ja saadaan otettua näitä tärkeitä objektiiveja Irelialle toppisaidille. Kato tätä wave-tilannetta. Sehän näyttää aika surulliselta, että toi, tällä hetkellä Xantelle ei toi paljon toi Bramblevesti pelasta tuolla, että nyt Aapo onkin todennäköisesti vähän kollattu tonne, mutta kerkeekö? Kyllä se kerkee. Ei kuitenkaan teho ihan vielä ole. Siellä on menninkäisen ulti tulossa ylös, että pystyykö jopa kääntämään 1v2 tossa, jotta jos haetaan, mutta teho taitaa nyt sen päkkisen kuitenkin ottaa. Joo, ja siellä on myös pinkki triipuskassa, että vaikka tästä saatas jonkin sortin känkkiä aikaisin, niin siitä tulee olemaan full infot. Johnsonilla taitaa olla trackki myös kohillaan, oli jo täällä top lanein puolella valmiina. Koittaa vähän piilotella, kun Aapo koittaa
pakottaa tietää sisään. Stuniländään suoraan Apetskiin. Napataan vielä kasalta ilmasta kiinni. Kaunis ulti. Dragää molemmat taaksepäin. All outi DHLta. Yritetään päästä takaisin oman torninsa alle. Jopa vähän kääntää tuota fightia. Menninkäinen ottaa paljon damagea. Mutta röyhkeä. Löytää tiensä pusikkoon DH. En tiedä voitatko tää fightia. Vaikka All outi sä ootkin joutuu flashaamaan stuni. Liikaa damagea on tulossa. Ei saa millään channelattu tuota regaalia loppuun. Yksi vastaan kolmosessa. On vaikea selvitä. Stuni seinää ja kaunis dive. Oksa pois. Nyt tää alkupeli, mitä DMG esittää. Niin matoa näytöstä. Ja toi kyllä tällä hetkellä niin kun aika hyvin petaa sen, että teillä on mahdollisuudet hakea se 6 grubiikin sitten. Ja tää alkupeli, että miten se Dragoninkin treidaus, niin se on aika myöhäinen ollut. Tässä ei ole paljon kyllä niinku huutis saanut itselleen. Tää on todella rankka alkupeli. Ja nyt kun Aapo on yrittänyt noita... Mitäs hetkinen? Mitäs täällä tapahtuu? Okei. Röyhkeä on saatu tornialta pois. En tiedä millä tavoin. Eikin olisi varmaan pitänyt olla upissa. Meillä täällä on replay-teknologia, niin ei päästä selvittämään ihan tarkalleen, mitä siinä tapahtui. Mutta teleportti menninkäisellä nappaa wavin kiinni ja ei oikeastaan liikuttanut kultaliidia yhtään mihinkään. Joo, me vaan katsotaan kohta justiin se, että melkein pääsee niinku kaksinkertaisiin CS-lukemiin siellä menninkäinen DH-ta vastaan. Et kun siinä nopeasti käytiin pilkkomassa se bottilanne tuon TP:llä. Ja kuitenkin se oli trade-killi supportista toki, että ja Nunti sieltä vähän ei pleittiä saa itselleen. Ja... Musta tuntuu, että me ei olla rauhoittamassa. Me ei olla rauhoittamassa ollenkaan. Jons on jo nyt varjostamassa top laneja, jos DH olisi lähtenyt ottaa yhtäkään pleittiä. Totta kai kello kohta 14 minuuttia, eli aika alkaa loppua näiden pleittikultien tasotuksessa. Ja taas kerran, Lilja tykkää kontriunilla näitä raptoreita, ei ole välttämättä ollut se optimaalisin tapa saada tätä kultaliidia kiinni. Siellä ollaan melkein menetetty oma henki kolmatta kertaa tosta samasta objektiivista, mutta ainakin paremmin liidi pidetty. Siitä farmillisesta puheenjohtaja, 2 leveliä on menninkäisä DH yli, painaa autojatakin pohjaan ja oikeastaan pakottaa heti tän Xanten pois laneelta. Joo, toi on aika surullista katseltavaa, koska noi itemit niin kuin Xantella ei nyt auta siihen mitään, että menninkään ei joudu edes käyttää abilityään siellä, että jos Xante vaan tulee liian likelle, niin passiivisessa täysissä stäkeissä niin riittää siihen, että pystytään uhkaamaan, että Xante joutuu jonkun abilityn käyttää karatakseen tossa tilanteessa. Ja niin karkaa tää tolppakin. Ei taida pysyä hengissä edes 14 minuuttia näkemään. Ensimmäinen torni ja paljon rahaa taas menninkäiselle. Katsotaan kultali... niin, se on tuplakullat! Xantella on melkein yhtä paljon rahaa kuin supportilla. Joo, tuplataan CS, tuplataan kullat. Ja toi 3-0-1 verrattain 0-3, niin... Toppi, miten tää on ihan tietoinen valinta just sieltä Huutis Gamingin puolelta, että ollaan katsottu kuitenkin R5-seksi semi-midipikki. Että tässä saadaan itse katsoa kyllä peliä, että miten tätä niinku tota draftia ollaan ajettu, mutta peli ei tietenkään ole ohi tässä vaiheessa. Ja kun mietitään miten drafti meni, tää on red side Huutiksella. Tässä oli counterpikki valinnat laneille. Ja tässä otettiin blindi Xante, säästettiin way counterpikki midi. Ja molemmat lanet on aivan mankelissa. Joo, okei. Okay. No, ei kyllä paljon Ireliassa tunnu kyllä toi damake siinä, kun nyt päästään vielä niin kuin DMGn puolelta pelaa tästä Dragonista, kun menninkäinenkin on tullut tänne, että tässä ei pitäisi DHlla oikein olla paikkaa, vaikka TP löytyykin ylhäällä, niin oikeasti tulla mätsäämään tänne tilanteeseen. Denytään visioni tuon Dragon Pitistä. Yksi Dragoni annettiin Huutikselle. Mutta nyt ei ole kyllä todellakaan power levelit kohdillaan, että lähtisi tätä kontestaamaan. Huutis vaan joutuu ottaa resursseja, mistä sitä ikinä saakaan, mutta nyt valitettavasti se 14 minuuttia hittas kelloon justiinsa. Topista ei tulla saamaan pleittejä, näillä näkymiä ei olisi demolishia, mitä toi saatais alas veikkaan, että DHL ei vaan, no ei ole kyllä lähelläkään. Tästä vähän möykytellä sitä tolppaa, mutta kolmas on ehkä niistä HPista sai pois. Ilmanen objektiivi varmaan toisen perään, kun Heraldi on spawnannut DMGlle. Ja Huutiksella
on aika tiukka tilanne. Mitä tässä mapilla voi saada aikaa? Niinpä. DH nimittäin löytää sieltä menninkäisen kulkemassa ja no, tää menee siihen yks on nyköseen, mikä on aika todennäköisesti hävitty. Oh, saa kuitenkin rahtu takas tornialle. Tää tekee paljon rue damagea, tää tupla V menninkäinen healing reductionien kanssa. Hiukan ongelmissa selfie joutuu piilamaan JMB nää poispäin, mutta tällä hirveellä on paljon damagea. Ultti tikkaa vielä feiltä loppuun asti. Yks yhteen trade ja DH koittaa jatkaa ilman ulttia. Röyhkätä selfieitä vastaan taistelua. Mana Ani vielä aika lopussa, kun Aapo löytää tiensä paikalle. Saa ainakin yhden ultin painettu sisään tuplaveen kanssa. Tappo ja kaunis snaippi Nuntilta suoraan peissistä. Kääntö Huutikselta onnistuu pistämään munan vielä röyhkältä päälle. Ja kolme yllättävää tappoa löytyy Huutikselta. Eli vedetäänpä tolleen puoli minuuttia takaisin päin, että joo, ei ollut ihan niin johdossa kuitenkaan kahden pelaajan osalta, että mitä tuolla niin pystytään tekemään tuommoisia liikkeitä. Tää loppujen lopulta sieltä taettiin kolmella pelaajalla, että nimenomaan röyhkeen menninkään ja selfei siellä sitten nimittäin menettää henkensä. Ja no, Johnsoni pystyy pelaamaan ton Heraldin kuitenkin joukkueelleen, mutta todella nälkäisesti kyllä käytiin hakemaan DH, ja no, DH nyt ottaa assistit niihin kuolemalukemoinkin. No ja toi on se Xanten vaara. Vaikka se piste Xanten, vaikka kuinka paljon jälkeen se on, puhutaan full tankkia, ja sillä on all out, sä et saa mispositionaa tolleen noin syvälle. Vastustajan junglen tai strahataan melkein vastustajan beissiin asti. Hyvä rankaisu Huutikselta. Ja nyt saa ehkä vähän hengitysvaraa tähän peliin. Totta kai Nuntin pitää olla edelleen tosi varovainen tässä midlaneissa, kun koittaa noita expoja ja kulotia saada pois. Koska loppu DMG on heti paikalla, yrittää saada kiinni ketä tahansa sieltä löytääkään junglesta. Ja sieltä taas löytyy yksi Bambi, hyppää kuitenkin flashilla pois päin. Apetski vielä pysyy elossa, mutta toi Blue Buffy, okei, saa vielä spitellä sekurettua. Ei menetä muuta kuin oman summoner-spellinsä, mutta nyt tää puolustus midlane tolpasta tulee olemaan huomattavasti vaikeampi. Joo, siellä kuitenkin Puppe on etulinjoilla ja sieltä löytyy helppo wave clear tohon tilanteeseen, niin ihan turhia damakeja sinne tolleen tolppaa oikein tipu. Ja Waveclari, mä en tiedä kuinka pitkään sä oot pelannut tää peli. Pelasitko sä silloin, kun Athenes Unholy Grail oli asia? Kyllä, ihan alkuperäinen on ollut siinä aikana kyllä. Silloin oli Anivia, Ziggsi ja vaikka Arrovi, hyvästi, Santa Monicaan lähtee se nuoli. Sitten takaisin pointti, nostalgia pointti. Eli silloin, kun Athenes Unholy Grail, niille, jotka ei pelannut vielä silloin, oli alun perin olemassa. Tää itemi antoi periaatteessa Infinite Manaregenit. Sulla ei voinut loppua mana, joten mitä kaikki teki, oli pikkas Anivian, pikkas Ziggsin, pikkas kaikki tällaiset Waveclear Champit niinku Xerathit, ja hakkas pellejä Minion Wavein niin kovaa kuin lähti. Pelit kesti 50 minuuttia helposti, ja mitä mä näen, on meillä on Anivia ja Fae Riftillä. Joo, siinä on kyllä kaksi todella vahvaa, kun nyt löytyy Jaanin banaani ja ottaa aika iso damage tosta Anivia ultista, mutta kyllä pystytään mätsäämään. Pistää takaisin aika hyvät damageet. Flässää vielä sisäänpäin. Yksi yhteen treidi. Molemmilta midlanereilta lähtee flashi. Mut mä en tiedä, ketä toi suosii. Toi kuitenkin näyttää sen, että IMPN on edelleen ihan hyvissä. Erityisesti kun toi ensimmäinen Blackfire Torch ollaan saatu valmiiksi. Kuitenkin ilman sitä feitä, Waveclaria, ainakaan turvallista sellaista, ei hirveästi löydy täältä Huutikseen. Tää joten saadaan kaksi puskua sisään Heraldilla ja kaksi tolppaa sen mukana. Nuntia Puppe tässä koittaa saada Sloveja kiinni, jos saataisiin jotain edes otettua tästä midlaneista, mutta vähän turhan nopeita DMG-äijät. Joo, nyt mennään sitten 20 sekunnin timerilla tuonne seuraavaan breikkiin, että mitä Infernaalia ja Soulisen myötä on tarjolla 1-1 breikit tällä hetkellä, kun menninkään heittää TPS tuonne midi. Jep, siellä halutaan kontesta tästä Drakeista täyden rosterin voimin, röyhkeä flänkillä oman seinänsä kanssa, Johnson voi katsoa kulmaa aika vapaasti, ja tähän tilanteeseen on tosi vaikea lähteä rotateemaan, koska heti kun sä menet tohon riveri kohille, sä menet choke pointtiin, Skarderstuni, Anivia seinä, kaikki pystyy vaan sulkee reitit todella nopeasti. Selfie sitä Blast Goonilla spotataan Bardista.
mutta toi Dragoni on startattu, on jo puolilla HP:llä ja annetaan ilmaiseksi pois, koitaan saada resursseja muualta mapilla. Joo, vaikea lähteä kontestaa. Aapo on käyttänyt sen oman pläsinsä siinä aikaisemmassa tilanteessa, että mitä häntä koettiin kätsää tuolta samoilta paikkeilta, niin ei oo. Ja joukkue muutenkin sen verran perässä tällä hetkellä tuolla kullassa, että turha haasto ehkä. Missä kohtaa huutis voi alkaa haastaa? Mitä enemmän, niin kuin, jokaisella meillä on sellainen pieni selkärangan kutina, että kuinka vahva joukkue on missäkin vaiheessa peliä. Niin kuin, jos mä olisin tää vei tässä pelissä, mä osaisin sanoa, että nyt ei pysty haastaa. Milloin huutis pystyy? Se tarvii mun mielestä aika pitkälti niin kuin mispositionaamista vaan johonkin tilanteeseen DMG:n puolelta. Ei ole pontuja tällä hetkellä oikeastaan kartalla tarjottavissa. Ja sitten teillä ei ole nyt siihen sideen mitään vastausta, että mitä Irelia tuolla tulee on olemaan. Saa Chargen kiinni seinään! Mä oon tossa kaksi seinää oikein tarjolla, että saadaan ekstra stuni siihen vielä päälle. Jemberellä ei ollut oikeastaan mitään mahdollista selvitä tosta, siellä ei ollut flässiä myöskään, joten aika lirissä oltiin. Siitä puheen ollen DH, käydään katsomassa, että kuinka paljon damagea Kraken Slayer Irelia tekee. Vastaus on aika paljon. Joo, hyvät wardit löytyy sieltä, onko kuitenkin liian pitkällä, mitä se sleep saadaan sinne menninkäiseen. Jep, on sleepeissä paljon damagea sisään ja se Irelia tuplave ei valitettavasti reduce magic damagea hirveän paljon. Saadaan pikki, mutta siihen kommitattiin. Aika paljon abilityjä, ja kuitenkin kun röyhkeä näkyy ilman teleporttia siellä botlaneissa, tää baroni aloitetaan ilman INB näistä damagea ei löydy ihan tuhottomasta, mutta teleportin kanssa pei saadaan nopeasti paikalle. Johnson kuitenkin on valmiina katsoa sitä 50-50, pääsee helposti seinän läpi, mutta nyt ei oo meillä eetään, pakko ottaa fightia. Baroni on tässä neljäntenä miehenä ottamassa fightia, DH vaan räjähtää 50-50 baronista, saa Johnson varastettua sen selfein päiväklani pulveraisilla, yhdellä HP:llä juoksee karkuun henkensä edestä. Johnson pääsee siitä seinään yli vielä. Aapo flashaa pittiin sisään, ottaa tapon Zapsasta. Röyhkeitä jaadetaan alas, menee Egiin, kun Johnson jumissa vastustajan junglessa. Tässä on overextendattu. Ja Kuutis saa käännetty teamfightista 3 tappoa, vaikka sen baronin menettää. Kääntö ja kääntö. Ai ai ai. Johnson lähtee. Koska Huutis Gamingin koko rosteri, mitä siellä on hengissä, on todella low. Lähdetään nälkäisesti hakemaan vielä, mutta Aapo pelaakin sitten taaksepäin ja lähtee hakemaan 2-3 tappoa sieltä sitten ja tiputella niitä paron buffeja. Mutta kenen baroni se oli? No, se kenen oli baroni? DMG baroni, sitä taitaa kyllä olla. Tosiaan 3 ihmistä siinä menetettiin. Ainoat, jolla tää... Että tässä menninkäinenkin taisi kuolla. Niin, menninkäinen kuoli sen aikaisemmin ja ei saanut respawnattua. Joten ainoa pelaaja, jolla tää baroni löytyy, on Johnson. Ja Skarneri haluisi olla tuolla sidelane tekemässä noita playtä Irelian ja Anivian kanssa. Miten, pystyykö tää tiimi gruuppaamaan ja käyttää tavaran buffia? Niin, se on aina vähän niin kuin ongelmallista, että jos noita baron buffeja jää vaan yksi ja se vie niin kuin sitä Skarnerin flänkkipotentiaalia aika paljon. Tiedetään tasan tarkkaan, että miten ne minionit siellä aktivoituu tosta baron puppe seisoo vardin päällä. Mutta tässä nyt Alistarina en näkis, koska sieltä löytyy... No, mennään sisään. Relli on aika tankysä vielä aftershockin prokattuakin siitä. DH backlineissa röyhkeä aivan liian pitkällä, dragetään seinä yli. Ja saada ekstra tappo. Onko DMG taas kerran overextendannut iso Irelia ulti? Kuitenkin pääsee backlinein kiinni, nunti joutuu klenseemään. Mennikkäinen koittaa purstaa parassa mukaan, mutta täältä tulee Relli takaisin fightiin. DH all outissa ottaa 1-2 Johnson nyky vastaan. Zampsa parhaansa mukaan yrittää osallistua fightiin, mutta double killi nuntille. Johnson nyt ainoana elossa 3 vastaan. Ja Huutis Gaming tekee sen taas jollain tavalla triple killi nuntille. Ja eissi! Huutikselle. Okei, ja me ollaan nähty nyt näissä teamfighteissa, että mitä Huutis on ottanut itselleen. Siellä on niin Aapon Lilia, kun nyt Nuntin Assekin saanut isosti tappoja ja kultaa sinne itselleen.
tässä ollaan todellakin päästy takaisin peliin mukaan, ja se on ehkä lähtökohtaisesti ollut sitä, että siellä ollaan vähän mispositionattu, ja röyhkeä katoo tuossa teamfightissa saman tien, kun DHV siellä all-outilla kaverin niin, tolleen, niin sanottuun teurastamo. Ja kato eteen tätä kultatilannetta. Xantella edelleenkin 7 000 kultavasta Irelian 11 000. Ja tuntuu, että DHOlla oli tossa fightissa enemmän impaktia kuin menninkäisellä. Vaikka sieltä saatiin se iso Irelia ulti, se on vaan niin paljon leijerattua CC:tä, minkä läpi ton Irelian pitää päästä. Jep. No, leijerattua CC:tä. Voi toisaaltakin puolelta tulla iso Esa ulti. Chunkkaa, JMBN ja Pupen. Taisi kolmas dragoni sit. Oi, siikkeri popattu hyvästi Aapo, heti on liipasin painettu menninkästä mennä sisään tähän. Rausi, Irelia jää siihen makaa maan, Puppe on kuollut, sai ostettua aikaa mulle joukkoille, piilaa toi Irelia pois. 3 000 jäljellä dragonilla HP:tä, Anivia, ulti, zonaa pois, mutta silti skillshotteja riittää, vaikka mulle eka iso chunkki, Jonsson valmiina smitteemään dragonin pois, kun True Damage lens aika paljon. Terakki popattu. Selfie ei löytää paikan mennä backlineen sisään. Löytää Nuntia Aapo, mutta kuolee nopeasti pois. Samsa pitissä 1-1 AD-kärryjen kanssa, mutta Ashe on liian vahva tohon tilanteeseen. Röyhkeltä menee Archangelin päälle, mutta se ei auta, kun Nunti painaa kuulla sisään. Jonsson haluaa vielä koittaa tästä saada 1-1 tappoa. Riittääkö Damage? Kyllä riittää, kun bling bling plong. Shutdown Jonssonille ja ainoana selviänä hengissä. Ja että siellä kolahti Hardsteel ja sitten Johnson sitten vie viimeisen huutislaisen kentiltä pois, mutta Nunti kyllä muuten meinasi aika isosti tuossa teamfightissa taas päästä kyllä käsistä, mutta loppujen lopulta DMG sen Dragonin itselleen otti. Vähän näytti jo siltä, että Aapo jää heti kättelyssä kyllä siinä teamfightissa, kun se Seekers Arun Guardi kyllä vähän niin kuin heitettiin ennenaikaisesti siellä. Ja se varmaan oli, mä veikkaan Vardimisklikki tai Sweeperimisklikki, kaikilla on omat kiivainimmat. En tiedä mitä tapahtui, kuitenkin siitä saatiin tilanne ei samuat pelastettua, mutta kriittisesti se Dragoni meni DMGlle. Ja tosiaan, kyllä noin yksittäiset Infernal Dragonitkin tuo lisää damagea tuolle joukkueelle ja menninkään röykkeet Sampsa. Kyllä pitää siitä, että sitten niissä vaiteissa pääsevät sitten käsiksi, mutta jos Nunti pääsee pelaamaan positionista, että mistä pääsee autoja ilman niin kuin erillistä trettiä, niin on kyllä todella uhkaava niin kuin kyllä tälle DMG-joukkueelle nyt näissä tulevissa. Mutta toi Johnsoni kuollut vasta kertaalleen, aikamoinen niin kuin, lihakasa, niin kuin mistä pitää päästä läpi sitten, että jos kaveri on liian siellä frontline. Ja nyt päästään taas odottamaan, että jostain näitä hakee playtä. Mä edelleenkin tykkään tosi paljon tästä varjostuksesta, mitä Jonsson tekee tuolla sideleinillä. Nyt on mutta isot TP:t, 2 teleporttia menee tänne taakse, kun menninkäisellä teleportvardeja piisaa, mutta onko se liian myöhäistä, kun Samsa ja Selfie löytää molemmat sololeinit takata. Heti Flashbaron seinä yli, Selfie on ulotissa, ostaa taas aikaa. Samsa hyppää perään, JMBN on saatu ja tää flänkki kääntyykin toiseksi flänkiksi, kun menninkään on saanut sen teleportin channelättyä. Nunti ja Samsa taas 1-1 tällä kertaa kääntyy Samsalle, saa otettua sieltä 2 tappoa itselleen. Ja 4 miestä, kun on elossa 30 sekunnin death timereilla. Tää Minion Baby on aika syvällä. Herranjestas. Joo, vähän näytti sieltä, että saadaan ehkä Champsaa otetta. Mut kaverilta löytyy vielä Flashy ja oma blinkkinsä siihen, niin pääsee. Ja mikä true shot paras siitä, että mikä tekee 4 kaverin damagea. Ja nyt on mahdollisesti peli. Aapo, sun pitää mennä sisään, sun pitää mennä klaraa niitä minioneita, peli on muuten ohi, heti räkätään pois waveiltä. Sonya laitetaan päälle, ostetaan taas vähän aikaa. Puppe on respawnon JMBN 2 sekuntia, HP-baarit puolilla, sai ehkä Aapo just ja just tehty tarpeeksi, että saa DMGn poistettua basesta. Mutta paljon siinä menetettiin, 7K kultaliidi DMGllä ja inhibiittorin midistä nyt out. Joo, ja se on myös Aapo jungleri, minkä pitäisi päästä kontestaa sitten näitä objekteja. Haukkeeko röyhkeä vielä siellä? No. Resi vähän myöhästyy, että tää baroni ei niinku ehkä suoriltaan ole nyt mahdollisuus, ja kun sieltä löytyy vielä huutikseltakin visionia ennestään, niin ei ainakaan yllätä sitten niinku tolleen suorilta, että miten sitä ollaan ottamassa.
Baroni on se, jonka ympärillä tullaan pelaamaan. Hawkshotit on muuten aika tärkeää tässä kohtaa. Hawkshotit tarjoaa niin paljon visioni tähän muuten pimeää ympäristö. Röykkiä. Resetti siellä bongattiin, mutta röykkiällä TP ja Aapolla on kyllä tosiaan aika paljon matkaa ja tuolla tehdään hyvin damakea kyllä tähän Baroni. Jep, 10 KHP. Tässä on aika huutiksella kommittaa, että Samsung forsetaan cleanse taaksepäin. Mutta oma backline on myös ongelmissa Johnson ja Selfie Diven sisään. DH uluttanut menninkään, se tapella 1-1 Baron pitissä. Toi on täysin pois tästä fightista, mutta Nunti on saatu alas. Aapo kans jumissa, Anivia ulutissa. Damage ei vaan enää ole. JNBN tikataan Ignite. Ja tää on uudestaan yhtä vaille Ace DMGlle. Taas kerran HP-barit aika low, mutta ainoastaan DH jäljellä. Toinen kerta saattaa olla se, mikä toden sanoo, kun DMG marssii baseä kohti röyhkeä. Riittää helposti torni damage. DH koittaa saada regenattua HP:tä, mutta se on siinä. DMG näyttäisi ottavan game ykkösen Best of V-Siriksestä. No niin. Siinä annettiin vähän niin kuin, kunnon juoksua jo alusta alkaen sitten niin kuin, että miten sitä fightia otettiin ja sen nyrkkeily seurauksena DMG otti kyllä ihan vakuuttavan liidin, mitä nyt vähän heiteltiin kyllä silleen, että kun katsotaan loppujen lopulta se on ollut 9 000, tietysti ne dragonit on mennyt lähtökohtaisesti myös sinne DMG-haaviin ja ne 6 grubia sieltä löytyi, niin siellä kuitenkin käytiin siellä 2 000. Annettiin vähän semmoisia merkkejä, että ollaanko tässä mahdollisesti antaa sitä peliä takaisinkin päin. Joo, ja tässä kyllä näkyy tämä DMG-komppi. Katsoo damage delttiä, kaikki teki duuninsa. Erityisesti siis propsit röyhkeä Johnson, tässä on kokattu tätä komboa, ja siinä näkyy, että mistä tämä on tehty. Toi on yllätti molemmat, mutta sitten kun se tajuttiin, niin musta tuntuu, että huutiksellakin meni vähän ohi, että mitä tässä on nyt tapahtunut. Jep. Siinä kyllä se alku, että mitenkä sieltä se kollapsi tuli DMGn puolelta. Et Johnson oli yksin omilta raptoreilta aloittamassa. Annettiin vähän liikaa ehkä just sitä näkyvyyttä, että sieltä ollaan tulossa. Ei jätetty sitä ihan niin kuin sinne viimeisilleen. Ja sitten Rellikin oli niin kuin vähän kommittanut jo siihen invadeen, lentää sinne kaverin päälle, ei osu, ja sen jälkeen todella hitaana, kun 4 kaveria kollapsaa sinne, niin se oli todella vaikea ottaa huutikselle, ja siitä ei koskaan palauduttu. Mutta tiukka peli, todella back and forth, aktiivista early gameista alkaen, tappoa tapon perään. DMG on se, joka ottaa ensimmäisen askeleen kohti Tampereen live-finaaleja. Meillä on ainakin 2 peliä lisää teille vielä. Me mennään pikkubreikille ja Game 2 alkaa sen jälkeen. Me tullaan kohta takaisin.
Tervetuloa takaisin. Game 1 on juuri päättynyt, kun DMG yllätti aika lailla kaikki. Blind Pick Anivialla, Peersen Skarnerin kanssa menninkäinen pääsi kans loistamaan omalla Irelia Signature Pickillään. Ja tää on todella, todella kiinnostava tilanne Huutikse, koska vastustajat tuli todella valmistautuneena tähän siirikseen. Jep, et siellä oli mahdollista lukuakin just siitä, että miten sitä vaikka late invadia saatetaan hakea. Mä edelleen meen vähän siihen niin tolleen takaisinpäin, että just silleen niin kuin, että Aapo on aina aika rohkea ja tolleen määrätietoinen kyllä niissä just tolleen jungle-liikkeissä, ja tietysti, että nyt otettiin sen joukko sen taakse, kun ollaan päästy jo tolleen Game 2 drafteen, ja Viego on todella vahva championi myös just sieltä Apeskin suunnalta, kun pelataan samoilta puolilta. Jep, ja tosiaan Hootisgamein pitää sen red sidensa, ja tähän mennessä drafti näyttää aika samalta. Tosiaan mä oon ollut siellä aina sen puolella, että nyt ei olla fairlessia pelaamassa, joten tää on täysin validi mennä samalla game planilla, ja se siksi kiinnostavasti puuttuu tällä hetkellä bänneistä Hootiksella. Joten voi olla, että Skarneri on se, joka tässä seuraa. Mä veikkaan, että tää poistaa sen Anivia-kombon sieltä samalla. Joten jotain muuttuu, siksi on se, joka sieltä jätettiin auki, joten Zampsa todennäköisesti saa tän AP-botlane pikkinsä. Jep, se vaihdetaan siis Skarneriin first pickinä, ja tosta nyt lähtee sitten mallailemaan DMG-komppia ympäriinsä ja katsotaan, että mitä Hootisgamingin vastaus tulee olemaan tähän, että oletettavasti siellä vähän muuttuu ainakin orderi vähintään, että mitä näitä champeja lähdetään pikkailemaan. No, bottia kuitenkin lähdetään ainakin tuossa alkuunsa, että tietysti siksi on ehkä luettavissa, että se tulee olemaan siellä Samsan käsissä, että jonkinnäköinen Killer Instinct on työkalu, että millä mahdollisesti siksiinkin päästään niin kuin, jollain puolella sitten ehkä ottaa sitä yky tämänkin kaverin kanssa, että jos siellä yhtään pidemmällä on lalana. Joo, se on se, missä siksi on heikoimmillaan, jos siellä jäädään yksin, erityisesti myöhemmin pelissä klaraamaan wavea, yksi Void Seekeri. Ja oikeastaan mikä tahansa CC osuu, niin helposti päästään backlineen ottaa sitä ei niin rehtiä ykyykyy sen vastustajan magen kanssa. Relli näytti ihan hyvin toimivan pupella, löysi niitä ihan ok paikkoja, paina engagea sisään, mutta Alistar yleisesti ollut aika hyvä vastaus tohon. Totta kai miten se perään Zixin kanssa on vähän vaihtelevaa, mutta näyttäisi olevan good enough DMGlle. Saa otettua sieltä sen support counter picki. Ja mitä sä otat tässä? Otatko sä junglerin tässä Johnson? Siellä on esimerkiksi se, mä olin just menossa mainitsen Signature Amumusta, ja se on mikä siellä lukitaan sisään. Käsikranaatti Amumuhan se, ja justiinsa Selfie pelannut tosi paljon tätä Alistaria, että se on todellakin komforttia ja hyvä justia tähän relliin. Laitetaanko me paranoia tekijäksi tähän peliin sitten, että mitenkä Visionin ympärillä, viime kerralla se oli Asse. Me pelataan niin kuin sitä Visionia itselle, mutta Nocturne antaa sitten sen Visionin pois pelauksen mahdollisuuden. Joo, antaako Spell Shieldin? Vähän se aliarvostettu osa Nocturnen kittiä, mutta kun pelataan tällaisia Amumun ja Alistarin kaltaisia champeja vastaan, Spell Shield on todella usein aika relevanttikin osa sitä omaa kittiä. Eli dive-komppi näyttäisi Hootikselta tulevan ainakin jossain määrin todella isoja ulteja painita pohjaan ja katsotaan mitä sieltä saadaan irti. Kun taas DMG, siellä on bombokombo, siellä on Curse the Sad Mummy ja se vanhakunnan Zixi-pommi, joka on ollut sellainen AP-kombinaatio aika pitkäänkin mitä on pelattu. Miten sä lähdet täydentämään näitä kompositioita, kun meillä totta kai bännit on vielä tulossa Yasuo ja Orianaltaan pois, mutta mitä tästä puuttuu? Mä haluaisin ehkä nähdä tällä kertaa Hootisgamingin puolelta R5-osena sen topin, että katsotaan, että siellä ei tule ihan niin ikävää matchupia, välttämättä just jos DH on menninkäiseen, että siellä on mielenkiintoisia bänneja, että Veine tulee vitosbänninä. Menninkäinen on, mä uskon, että siellä voi tulla vaimeinen, eli todennäköisesti jotain tankkia harkitaan tässä. Esimerkiksi joku Orni DH kävisi järkeen. Se on ollut kyllä
sieltä löytyy todella paljon pelejä takaa. Tietysti toi Gnari, mitä on World Chessa pelattu aika paljon, mutta pystyykö sitä pelaamaan tähän tiimikompositioon, niin se on vähän hiinä. Niin tota, no se katsotaan just jos sitten siellä R5:n kohdalla tällä kertaa, kun Jaani Banaanille otetaan toi Ahri. Joo, Ahri käy järkeen. Siellä on Orianna ja Syndra molemmat bännes, jotka on ne yleisimmät pikit tohon champiin itsessään, joten mitä sä lähtisit ottaa tässä? LeBlancki on sellainen, et sä kyllä haluu ottaa LeBlancki, sä ottaa AD midin tässä kohtaa. Jayce on yksi, mikä tulee mieleen. Jaxi harkitaan toppipaini. Mitä muita AD-kärryn se melkein pakolla tässä joudut ottaa? No, ei ole mikään ongelma röykkeelle ottaa AD-kärryä mahdollisesti just tuonne midiin. Että myös niitä, että siellä on se, molemmat tuuliveljekset otettu jo pois. Että siinä olisi ollut kaksi todella potentiaalista ehkä. Että Jone vielä paljon ehkä enemmänkin skeilaava ja ehkä brokenkin vielä tällä hetkellä. Mut se jäi, se kuulostaa ihan järkevältä, mut Xayah. Siksi midi? Xayah midi? Jompi kumpi? Ei tiedetä vielä, että kummin päin noin menee. Me ollaan... Kuka pelaa Xayah midi? Mä muistan, että joku on pelannut Xayah midiä, mutta mä en muista, että missä pelissä. Mä en tiedä, että onko se ollut... Niin Mushroom Warrior ainakin pelasi sitten Dravenia siellä midissä, että ollaanko myös jotain muuta championita hänen puolellaan ADC:nä, että he ovat kokeilleet näitä lane switchejä. Ota Nasus. Please ota Nasus. No siis tää on se järkevä pikki, mutta Nasus olisi ollut hauska. Kragas vastaan Jaxi. Tarviiks meidän edes hirveästi mainita tästä matchupista enää tässä vaiheessa? Hyppy, body slam. Ja molemmat lähtee omille teille, siinä ei tarvii ehkä ihan liikoja katsella sitä hommaa. Ja tota, niin, että mitä sä huutelet Nasuksen perään, niin mä pidän sitä semi-inhottavana pelaat siksi. Siksi Moinfieldit, Satchel Sarket, miten sä pääset heittämään niitä koskaan niitä stäkättyjä kuita vastustajia, niin se on aika tuskasta. Kato, Eete, sä... Oletta tässä kohtaa, että tota kompositio vastaan Nasus lähtisi missään kohtaa sen Ziggsin perään. No, mutta et jos ne on suoraan niitä 5-on-5 paittoja, että Ziggsi vaan pelaa niin kuin sen ympärille, että Nasus ei pääse pelaamaan sitä teamfightia. Tietysti Nasus pystyy niin kuin ehkä siellä just jos sidella tekemään asioita, mutta sitten kun sitä lähdetään hakemaan sieltä, että tuleeko se olemaan isompi ongelma. Mutta meillä on eri championi, niin mitäpä nyt turhia ihan liikaa jäpätään siitä. Joka tapauksessa tässä tulee olemaan tota, top laneissa kohtuu burstaava ja pikkelä kaveri. Pupella totta kai on, ei Pupella, DHlla on aika paljon tota, runevalintoja tehtävänä, että nähdään jo välillä face rush, nähdään kommentti, nähdään graspi. Tästä Gragasista voi tehdä kaiken näköistä, mutta veikkaan, että tässä pelissä saattaa jopa olla full AP Gragas ja lähtee pelaa bombaa vastustaja Ziggsiä ja Xayahia kohti. Joo, yksi tuuli sieltä Xayahilta, se ultimaattinen, että missä nyt kuitenkin aika isot cooldownit on sitten niin tolleen suoraan väistämiseen, että jos se kaski sieltä muuten löytäisi itse kohille, niin... Mutta se tietysti antaa aika paljon apuja siihen, että mitenkä Nocturne Kai'Sa mahdollisesti pääsee pelaamaan sitten Xayahan, että jos se vaihtuukin siihen targetiksi, että kärryjä tuolta halutaan poistaa lähtökohtaisesti teamfighteissa, että on se sitten Ziggs tai Xayah. Toi Amumu, se tulee tekemään damagea, että miten se oikeasti onkaan, ja me täällä vähän nähdäänkin pieniä hovereita, niin se Xayah on asettumassa todennäköisemmin sinne midiin. Joo, käy järkeä. Samtsa on tunnettu näistä AP-pikeistä, ei yhtään yllätä tää. Mikä mua vähän huolestuttaa siinä, että okei joo, Xayah on yllättävän hyvä alkupelissä ihan vaan sen takia, että saa sen attack speed damage boosterin siitä tuplaveestä. Mut midlane se sun on tosi vaikea setuppaa sun federeitä, että saa niitä pulleja ilman, että sun jungleri tulee auttamaan. Ja se on... Se voi olla hyvin vaikeeta tehdä Ahri vastaan. Ahri on tunnetusti aika liukas midlaneri, pystyy... Jopa painostaa tätä Xayahia ei vähän, jos saa lyhyitä treidejä tehtyä. Meillä saattaa taas olla game ykkösestä tuttu level 2 pieni ooli, niin katso, että kuka siitä ottaa pidemmän korra. Joo, saa nähdä, että
nähdäänkö me jo siellä junglen puolella ennen sitä pientä mähinöintiä, että mikä sitten ehkä vähän niin kuin heittää hektisemmäksi sen tilanteen, että miten niitä laneja lähdetään pelaamaan, että jos sieltä joku nyt täysin irtoo. Mutta mä en ehkä niin paljon nyt näe sitä, että ainakaan Red Side lähtisi niin vahvasti tällä kertaa. Siellä on yksi epäonnistunut otos alla, niin se ehkä vähän tondaunaa sitä. Eikö toi ole se, missä sä... Olikohan se Leffenbotti, joka joskus pisti Twitterissä niitä AI-generoituja quoteja, että they say that the definition of madness is doing the same thing time and time again, and, but they wouldn't expect me to do it again. Joo. Saa nähdä. Siis, siinä on mahdollisuus. Siinä on mahdollisuus. Mä veikkaan, että jos se on tapahtuakseen, niin se tulee jotenkin erilaisella setupilla kuitenkin, eikä niinku tolleen nähdä vaan niinku samaa sinemaa sitten niinku tolleen eri championeilla tällä kertaa. Toi Nocturne on kyllä edelleen tosi kiinnostava tässä kompositiossa, koska... Tässä on kans se, että... Jos on kattonut Worldsia, mä en tiedä, onks kattonut niitä extra content piecejä, mitä ne julkaisee aina välillä. Mut silloin kun T1 vastaan G2 pikkas sen Nocturne, niin T1 pelaa, et katso toistensa näyttöihin samalla kun ne pelaa silleen niin, että näkee, että missä kaikki on. Meillä ei oo tota optio tässä tilanteessa. Joo, se on... Se, että niinku ne F-näppäimet siellä silloin, kun paranoia ei ole pelissä, se on todella hyödyllinen niinku tolleen kattoa niinku mappia ympäriinsä, mutta et jos sulla on ne valmiudet kattoa sinne muidenkin ruutuihin. Nyt tässä vielä kuitenkaan, että mitä palataan onlineissa, ei löydy sitä, mutta hei, sieltä nyt DMG on vienyt se oman sarjansa, että jos tullaan tähän Nocturne-tilanteeseen vielä sitten siellä kolmen parhaan joukkojen selviteltävissä väleissä. Taitaa nämä joukkueet itse asiassa olla kolmen parhaan joukossa jo. Musta tuntuu, että molemmat joukkueet mekin tullaan käräntiin näkemään Tampereella, koska toista tippuu siihen uusessa final-matsiin, että paikka Tampereelta on jo sekurattu, mutta kysymys on, että pelaanko vaan toisena päivänä vai ehkä jopa molempina. Se on vielä tässä nähtävän DMG. Ne, jotka ei ollut paikalla, niin DMG otti Game 1:stä aika itsevarman teamfightaus-kombinaatio-voiton Skarner Anivia Duel, sen takia toi Skarneri-bänni tuolla näkyykin huutis adaptannut tän game kakkoseen. Taas, mä tykkään silleen vähän ennen kuin mennään peliin puhuu, mikä tässä on Wincon. Ja äskeisessä pelissä me nähtiin, että se oli se Skarner Anivia, se iso Wincon. Miten tässä pelissä nämä kompositiot lähtee lähestyy tätä peliä? Niin. Aina otetaan ehkä just silleen joukkueet ylipäätänsä, niin kuin, että kummalta puolelta pelataan. DMG on etu, niin kuin, ja varsinkin Amumulla helppo clear sinne grupien suuntaan. Että jos niitä grupipuffeja saadaan, se on todella vahva työkalu. Että jos ikinä päästään torneihin kiinni, siksi pystytään jättää omilleen. Supportit pystyy niin kuin, roomailemaan. Mutta mä sanon, että niin kuin, järjestään ehkä toi komppi puhuisi siitä, että DMGllä näyttää taas aika vahvalta kyllä toi kompositio, mutta että mitkä on Huutis Gamingin, niin kuin tolleen, pelataan paranoia, pidetään kaveri sokeena niissä teamfighteissa, löydetään ne kärryt. Siinä yksinkertaisuudessa. Uskallan väittää se, että topside focus tässä pelissä tulee olemaan aika iso osa tämä peli. Se, että kuinka hyvin menninkäinen selvii lanelta ulos, tulee kertoa aika paljon, että miten tää peli kulkee. Sitten taas, jos menninkäinen ei selvii, se tarkoittaa, että DH ja Apetski tulee todennäköisesti olemaan aika pahvoja, ja kärryillä DMG-puolella on vaikeeta pelata. Mutta me päästään Riftille, missä taas kerran padat ja kattilat on otettu pöydälle ryhkeä. Zajah Midi lähtee hakemaan Game 2:sta voittoa, kun Huutis yrittää päästä takaisin omaan grooviinsa tässä siiriksessä. Joo. No, Aapo tulee vardailleen ja röykkejä tulee rankaseen aika hyvin, mutta DH nyt on tulossa sieltä auttelemaan, että vaetaan vaan visionia ja laitetaan parikin vardia itse asiassa tohon. Ja... Ihan varmuudeksi. Tähän kunnolla. Kaksi vardia on 2 kertaa enemmän visionia, right? Tää on miten se toimii. Jep. IMB laittaa heti oman barninsa vastauksena. Ja
siellä ei oo spiipperiä vielä. Mikä siellä on, on selfie-pusikossa. Minuutti 10, kun kellossa on, niin tää puolet HP:sta damagen ottaminen on ehkä vähän ärsyttävää. Todetaan, että joo, tää ei oo missään tapauksessa rekallattavissa, menettäisiin liikaa XP:tä, niin laitetaan potioni tikkaamaan ja toi vähentää sitä treidipotentiaalia huomattavasti. Ehkä sä et Sixilanilla ois välttämättä niin paljon treidaamassa muutenkaan, mutta nyt sä et ainakaan ole. Joo. Samsalle halutaan niin kuin, kunnolla antaa se expa ja vielä farmitkin parhaamman mukaan, niin selfie käyttelee sen ainakin potu ja nyt joudutaan olemaan kyllä takajalalla ja että tosta puskasta sinne ei saada sitä visionia ja pystytään oikein valmistautumaan tähän tilanteeseen. Peukku pystyy. Siisti pathingin valinta Johnsonilta. Saadaanko nämä kaikki kolme tällä pommilla? Saatiin! Oh. Hyvin pelattu Samsalla. No hei, siisti pathingin valinta Johnsonilta. Ties, että se vardi on siinä. Pullas raptorit pusikkoja kierres takakautta Krugeille, niin ei ole varmaa, että mitä kautta tämä Amumu on päfäämässä. En nähnyt, tekikö Apetski samaa, mutta tämä on tällaisia pieniä optimointeja, mistä mä tykkään tosi paljon junglen puolella. Joo, tällä kertaa saa ehkä denaajattu. En tiedä, Expan puolesta toi yksi, että siellä nuntia puppe pitää kyllä sijoja. Ja mitäs tää Graspi jaksi? Saa prokkailla, mutta kyllä niin kuin DH vaihtaa aika hyvin tuota damakeakin tuolla. Joo, ja jaksen pitää olla alkupelissä hiukan varovainen tässä, koska tuo Grogas Kometin kanssa tekee yllättävän paljon damakea. Levelietuja, Shoven kuitenkin, jos saa sekurattua, niin mennikäisen pitäisi saada aikainen rekallidoran shieldi kanssa auttaa siinä selviytymissä vähän se. Pääsee pelasta Sheenia kohti Trinarin kohti ja sitten pystyy paukuttamaan ehkä vähän takaisin myöhemmin pelissä, mutta alkupelissä DH pitäisi olla aika hyvin vahvoilla, kun midlaneissa meidän päivän erikoinen taas kerran IBN vastaan röyhkeää. Ei ole Ahri vielä saanut oikein mitään tuolla aikaiseksi. Mut potissa kyllä otettiin ilo irti siitä, että selfari sieltä tuli vähän liian pitkälle ja siksi on saatu vähän jäämään tuossa CS tuossa alkupuolella, kun Menninkäinen tekee siinä turretin rajoilla. Aika hyvää damakea. Oh, flässi sisään! Zamsa kuitenkin. Pitäis selvittää tässä elossa, kun headbutti piilaa nuntin pois. Toi on se, mitä Alistar tekee parhaiten. Toi tekee damakea, meppä pois. Heti. Six. Joo, siellä otettiin resetti, mut nyt topissa sitten. Vastaus top laneista Johnsonille sanoo, että morjes, mä olisin täällä tänään, saadaan stuni kiinni ja damagea ei ihan riitä saamaan tappoa heti. Viimeinen torjusti ei ehdi, saadaan se dive cleanisti suoritettua loppuun ja Johnson selviää elosta First Bloodin kanssa. Joo, ja Aapo koettaa hakea siitä sitten, että jos olisi löytynyt, no visionia, ainakin laitetaan sinne raptorin edustajalle ja ne sinne spawnailijakin, että saadaan nyt jotain pientä tradeia, mutta ei se tapon arvosana kuitenkaan mene, että DHLta ollaan saatu molemmat summonarit tuohon, että tuon kuoleman jälkeen pitää ottaa toi resetti. Ja nyt on vähän ikävä tilanne tässä botlanein babyssä, koska Samps ja Selfie haluu pitää tän tälleen. Nyt Nuntin pitää tulla lähemmäs koko ajan, että saa puskettua tää sisään. Ja kun siksi painaa pommeja Minion Waveen, se QAO on sen verran iso, että saa pokettua alas samalla. Ja kohta ollaan sitten Grubejakin kattelemassa. No, se menee sinne 6 minuutin, että minuutti vielä, että ensimmäinen Infernal Dragoni spaanaa sen sijaan. Tällä hetkellä. Mä katon tätä invade-tilannetta. Kuka edes voittaa yksi veikkösen Nocturne Amumu level 4:ssä? Mulla ei oo mitään ideaa. Ei taida olla junglereillakaan lähtee vaan pätämään toiselle puolelle junglea. Ja meillä tulee olla hetki hiljaista tässä. Veikkaan, että level 6 on se, missä alkaa taas tapahtua. Täällä top-puolella, no toi veivi lähtee pikkuhiljaa puskemaan sen DH-ankin päin. Joutunut ottaa vähän selkään tossa farmauksessa näin alkupeli. Mä en muista mikä matsi se oli. Aurorassa näkyy tää sama matchup, missä Jaksi otti solokilliin itseasiassa tästä level 6 paikkeilla Krakaksesta. Et saatiin
yksi missattu body slammi oli niin sisään. Tehtiin tarpeeksi damagea, kun ei ole vielä Archangelia tai mitään sellaista Graxin inventorissa. Tässä pitää silti olla varovainen. Katsotaan tuplavei damagea Graspin kanssa. Ja nyt kun Johnson taas kerran mainittiin jo Champions-ehtisessä, että toi grubispawni on iso, niin on valmiina pelata tätä objektiveä, kun Apetski katsoo bottisidea ja ei sitä level 6 vielä saanut, ottaa dragoni responssina. Hyvä moppiriidi, mitä on tapahtumassa molemmilla puolilla. Kyllä. Rökkejä kyllä pystyy aika hyvin niin kuin tolleen soukkaamaan ton wavein pois tuolta midistä ja kyllä antaa prioa sieltä omalta puoleltaan, että ne featherit on siihen wave clearin aika tiukka. Mä oletin, että Ahrilla olisi ehkä ollut enemmän mahdollisuuksia haastaa tätä Zajaa, mutta kai se on vaan tää AD-kärry homma, että sä vaan painat autota, kellä niin paljon enemmän damagea extended trades, että JNBn ei oikein pysty painostamaankaan tota pikkiä ihan vaan höhniä rangenkin takia. Nunti ja Puppe taas kerran sovitetaan botlaneen sisään. On aika hyvässä liidissä, mitä tulee creepeihin. Samsalta saatu denyttyä huomattavasti sen CS, vaikka siinä hetkestä veiviä sai friisattuakin. Vaikeampaa tehdä, kun vastustajan jungleri on tripuskassa. Nyt löytyy muuten paranoia. Paranoia löytyy, sieltä saadaan peitettua sisään, mutta DH on tosi loveilla. Käyttää käskin piilatakseen menninkäisen pois flashiseinän yli. Selviää hengissä ja heti counterplay. Botissa toi cleanse oli todella aikaisessa. Jää Cursed Sad Mami, mutta menettää vain supportinsa. Ei haluta lähteä pelaamaan Nunti, joka oli vähän syvemmällä. Ennen tästä haluta jatkoa divea katsoa. Näyttäisi, että ei. Nunti saa minionit pitää. Joo. Se cleansen jälkeinen tenacity, että mitä siitä saa, niin se on ihan riittävä siihen, että siellä ei kuitenkaan saada kahteen kaverin sieltä, kun nyt Jaani Banaani hankkii ultilla tappakulmaa. Siinä on Featherstormi vielä käytössä röyhkeellä. Ei voi painaa ultia sisään tai siinä tulisi nolla mobilityy jäljellä flashin ulkopuolella. Siinä oli, molemmat katteli, että jos siinä olisi tappokulmaa, että toinen overcommittaa, mutta molemmat selviää hengissä, ei käytä flashia, ja saadaan varmaan sellaisen 1.5 minuutin päästä revanssi, kun noin ultit tulee pois kultaan. Joo, no rökeistä umansa ei siinä vielä käyttänyt, mutta se on ehkä vaikeampi nähdä, että Xayah siinä aloittajana pystyy niinku ihan viemään loppuunsa saakka, että täydet damaget sinne Ahriin saisi tappoa ajatella. Toi on se tyhmä osa näitä invulnerable abilityjä. Sun pitää vaan odottaa, että vastustaja kommittaa kovaa ja sitten käyttää se Featherstormi reaktiona. Esimerkiksi tällaiseen tilanteeseen muistutusflashit löytyy molemmilta. Iso kombo löytyy kuitenkin CC Chainista. Röyhkeä koittaa pakottaa tietään sisään, mutta Amumu on paikalla. Saadaan Puppe forstettu. Flashi Johnson tulee heti perässä. Ja todennäköisesti tästä tapon itselleen nappaa tuplavee, ei ihan riitä rangee, mutta toi Blast Cone, flässi eteenpäin röykkillä, tästä halutaan lähteä kääntämään, menninkäinen on kuitenkin valmiina respondaamaan top laneista. Apetski on tässä paranoja, ei ihan pois cooldownilta, siinä on vielä 5 sekuntia, flässi löytyy kanssa, ottaa visionit ja hyppää sisään tornialle, spell shieldaa Amumu kuun, ja nyt pitää vaan päästä täältä pois jotenkin menninkäinen, terveellä teemaan Toplaneissa otetaan solokillit Sampsasta, kun tää Jayce toplaneissa jatkuu. Selfie on rotatennut, sen takia se botlane solokilli oli mahdollinen. Mutta nyt kun lehmä paljastaa itsensä, on meidän painajaismonsteri ehkä ongelmissa. Exhausti päälle, Aapo on paria autoja tekee vajaa kuollut. Charmilandia kohteeseensa. Ja saadaan se tappo viidoinkin sieltä otettua. Tiukkaa vääntöä puolin ja toisin. Mä en edes tiedä, kuka tossa toi tilanne oli niin pitkä. Mä en tiedä, ketä tästä tilanteessa voitti. Joo, no. Siinä nyt odoteltiin ihan viimeiseen saakka, että se Pandake tossi olisi riittänyt tosiaan sinne Nocturneen. Ja sitä myöten saatu se tappo ilman sen kummemmin polttelematta. Mutta Exhausti siihen joudutaan käyttää. Ja no, nyt topissa sitten ultit vaihtuu. Bamba. Ei mikään tyylikäs sellainen, mutta hengenpelastoa. Johnson nyt totta kai heti valmiina Amumun bravuuriin, eli Grubien
kuntoon, saa sieltä se kurottu taas kerran, niin 6. Toi auttaa huomattavasti jaksin myöhempää pelaamista, ellei jopa sajankin, jos pääsee sinne sidelaneille itekseen pyörimään, niin kuin tällä hetkellä on. JNBN vastaan, Malignan se valmiina, eli kohtuu iso power spike Huutiksen midlaneillä. Se tupattu andoiseen objektiveihin. Teleportti kommitataan DH:lta top lane, joten tuolta ei tulla hetkeen pois. Menninkäinen, totta kai Pasen tässä pääsee. Ja mihin jaksi tästä lähtee, kertoo aika paljon DMG:n suunnitelmasta. Röykkeellä ei ole sitä flashia. Oma ultimaattinsa löytyy, mutta... on kohteena tälle diville. Tässä kuitenkin käytetään aika paljon resursseja siellä. Johnsonin spotataan Rugeilta ihan justiinsa. Pitäisi olla valmiina puolustamaan AD-kärryä paranoja päälle. Mennään tornin alle. Feari ei saada channelättyä loppuun. Ja kertoo, että saadaan tornin alle. Apetski kaatuu ja niin kaatuu Puppekki. Hyvästi Nunti. Se on 3-0 Huutiksen botchatusta divesta. Jaiks. Siinä se Xayah ulti on niin arvokas. Tossa ei ole niin kuitenkaan semmoista isoa tankittajaa tolle tilanteelle, varsinkin kun Johnsoni löytyy niin likeltä tohon, että toi on täyskääntö ja 3 tappoa. Eikä mitään takaisin siitä. Ja toi oli mahdollisesti jopa pelin kääntävä dive, koska se tonnin kultaleeni, mikä DMG:llä on ollut, no, ei ole maailman isoin. Mutta nyt kun se on 3 000, Amumu skyrokettaa kultaliidissä eteen, on 1 300 edellä. Se on melkein toi koko kultaliidi. Se on vähän röyhkeelläkin totta kai ton noiden tappojen ja assistien kerran saatu rahaa, mutta vaikea peli edessä. Hetkonen, kaunis barreli DH:lta. Joo, siinä ei jää odottelemaan sitten tulevaa bodyslämmiä sitten niin kuin jatkoksi tuohon. Ja Menninkäinen vaan respektaa ihan täysin, että nyt lähdetään pläsillä karkuun. Vaikee. Mitä tässä haetaan? DH tosi aggressiivisesti posturaa. Collapse taittaisi koko joukkueen kerran. Siellä on Apetski ja JNBN tulossa paikalle, kun Selfei paljastaa itseen. Sääparanoja isketään päälle. Hypätään itse aika lähelle. Melee rangea vielä. Gragas tulee barrelin kanssa pelastamaan tilanteen. Ei saada mitään damagea sisään. Siksi pommilla koitetaan kalastella Gragasta. Ei oo rangea saada tuosta tappoa. Ja Huutissa kaksi todella kriittistä kulta paukkua. Pitääkö se itsensä pelissä mukaan? Näin on. Jaa, röyhkeä sen katsotaan. Jep, kaunis. Ohohohi, mitä tää äijä? Miten sä liikut noin kauniisti? Miten sulla riittää reaktio, nuori mies? Enpä. Voi itkettää ilosta. Se on niin kaunista. Vaikka ne siivet ei siellä suunnalla oikein, tai siis sulkaset oikein teekään mitään, niin kyllä siinä on niin hyvin saistepattu se ensimmäinen niin kuin CC-relliltä ja sen jälkeen hyvä follow-up, ettei muuta kantu. Ja nyt on taas DMG:n vuoro. Ottaa objektiivinen. Ollut aika hyvä kontrolli näistä koko pelissä. Heraldin kanssa pystytään kräkkäämään jotain leiniä auki. Teillä ei ole muuta joukkuetta paikalla. Apetski ja Pupen pitää olla hiukan varovaisia, jos tota lähtee tutkiskelemaan. Sen sijaan se objektiivi vaan annetaan ilmaiseksi. Tässä saattaa lähteä botti tykki mukana, kun röyhkeä todella itse varmasti pystyy vaan astelee ja ottaa se. Essence Reaver ensimmäinen. Voidaanko nopeasti katsoa, mitä skilliä Xayah maksaa ensimmäisenä? Ihan vaan kiinnostavaa. Okei, ei oo mikään kuumaksi Xayah tulossa, niinku joskus aikoinaan pelattiin, mutta selvästi vähän enemmän tällainen casteri-orientti. Joo, no se antaa ihan mukavaa just, että kyllä on oikein kuin paranoja esitetty potti. Joo, paranoja on laitettu päälle, JNBN on otettu aika paljon damagea, Featherstormi nyt pois cooldownilta, JNBN flässä eteenpäin, röyhkeä on valmiina omansa kanssa. Noita pitää yrittää, jos toi tappo menisi sieltä, tulisi taas kerran sitä niin tärkeää kultaa, mutta nyt röyhkeä vetää pidemmän korren ja Puppe
löytää itsensä haasta paikasta. Satchel Charge interruptaa tuonne hyppyyn, ei oo flashia ja ei oo enää henkeäkään. Jons on nyt viidennen nappaa itselleen. Ja nyt voidaan laittaa Heraldi midiin ja lähtee puskemaan tätä tornia alas. Jep, helppo homma follow-uppaa vielä just ja Jigsillä. Satchel Charget löytyy varmaan sinne laittaa sitten pikkuhiljaa. Saadaanko sitä damakea vaan jos se tarpeeksi? Joo. Ei se edes niin lähellä ollut. Miten Jonsson tekee näin paljon damagea? Viandrilla pelkästään. Tän pitäisi olla tankki jungler. No, Jonsson löytää kyllä itseänsä niin oikeasta paikoista silloin, kun vastustaja pelaa aggressiivisesti ja kääntää peliä sitten, hankkii itsellänsä hurjasti kultaa ja pystyy menee semmoiseen buildiin, että missä kaveri on lähtökohtainen kärri tämmöisellä kärripaperilla. Ja. No nyt se on posliini. Posliinikuppi, mutta kuiten niin. Ei oo posliini bonaria vaan saa. Mm. Ei taida olla posliinskiniä kellään enää champ. Ei taida olla. Eiks toi ammu mua? Siis on ammu, mutta sä tarvit kaksi posliinihahmoa, että sä saat posliin bonar. Oliks se kolme? En enää muista mun setti bonareilla niin. Joo, TFP-tä pelaan. Voi. Mutta, DMG edelleen haluaisi kontestaa näitä objektiiveja, kun tuntuu olo siltä, että ollaan vahvassa asemassa. Dunti sidesteppailee panossa mukaan. Mä tunnen, kun hiuskarveja lähtee joka ikinen kerta, kun toi koura käy lähellä. Mutta röyhkiä on päässyt paikalle, Clarin bottiveivi. Jatketaan vardien heittämistä seinä yli. Visionia haluttais pitää, mutta tää on vaan todella, todella vaikea paikka lähteä lähestyä tätä riveriä, koska siellä on se Nocturne hyppäämässä sisään minä hetkenä hyvänsä, saa ne plasmat kiinni samalla kun se peari menee läpi. Huutis päättää respektaa. DH:lla ei oo flänkkivardeja mihin päästä mukaan, ja kun miditolppa siitä lähti, niin ei ollut oikein mitään mihin teleportta. Ja se dragoni vaan annetaan pois. Joo. No, röyhkeäkin on aivan törkeä iso. Kahdessa täydessä itemissä vielä tohon, niin kuin, että mitenkä on pystynyt pelaamaan ne tilanteet, että missä häntä on lähdetty hakemaan, niin et varsinkin kun pelataan tuolta objektiven puolelta ja kaikki viisi sieltä löytyy oikeastaan sitten DMGn puolelta taistelemaan tohon tilanteeseen, kun nyt koitetaan sitten hakea jotain topista. Heti kun röyhkeä näkyy tässä, niin todennäköisesti paranoja menee päälle torni. Sieltä topista saadaan kaadettua. Ja DMG koittaa vastata tähän botlaneista, saada JBN itseasiassa kiinni. Kyllä Sandmalmi menee kokonaan ohi ja teleportti kun channelätää, niin on Jonsson ja Mennikäinen hiukan ongelmissa. Flashi seinän yli kulmalta, yritetään kääntää pois päin vielä leapstrikeilla. Otetaan sitä extra distance ja Malre liipistää Mennikäisen kiinni hetkeksi aikaa, mutta näyttäisi, että Selfie uhraa itsensä oman joukkueen puolelle. Nunti koitti saada siinä vielä jonkin sortin mausta catchia, mutta valitettavasti jaksi. Voi painaa Counter-Strike ja kestää 8 sekuntia ja väistää autoja takia koko sen duraation ajan, ja mä en muista, miten se lopputeksti siinä menee. Kuulostaa näytäks Antti lainaukselta, mutta nyt mennään paranoilla. Jep, paranoilla mennään, ja se jaksi, jolla ei sitä Counter-Strikea enää ole, tulee kaatumaan harmaalle ruudulle. Toinen tappo Nuntille tässä pelissä, ja nyt huutiksa alkaa pientä kontrollia olemaan pitää. Joo. No niin, midistä nimittäin löytyy, mut selfari löytyy sinne kummies paikalla. Kaunis headbutti siitä. Tää on se syy, minkä takia Alistari pärjää todella hyvin relliä vastaan. Löytyy kaksi eri abilityä, jolla cancelaan noin aika telegraafatut engage-optiot. Mutta miditolppa edelleen siekän alla. Röykkee ei halua lähteä tuolta sidelineilta pois. On istunut siellä aika pitkään. Joo. Nyt on löytynyt semmoinen paikka, että missä kaveri viihtyy. Mut nyt tosta toi äskeinen tilanne. Siis se näytti, että DMG pääsee kuin koira veräjästä ihan sillä vaan, että Selfie tulee uhraamaan siinä itseänsä. Tietysti siinä polteltiin sekä Menninkäisen että Jonssonin flashit. Ja no, sitten jälkitilanteessa Menninkäinen vielä jäädään vähän
niin kuin jää liian pitkälle ja käydään hakemassa yksi tappo lisää sieltä huutisgamingille. Mutta siitä otettiin objektiivejä, sieltä otettiin turrettia, eka just jossa röyhkeä kävi toppipuolelta, mutta sen jälkeen huutisgaming sai vähän niin kuin enemmänkin siihen takaisin itsellensä, kun se tilanne pelattiin todella pitkästi loppuun, että turrettia tuli myös pottipuolelta heille. Ja mitä pidemmälle me mennään, sitä pidempiä nämä fightit tulee myös olemaan. Ja tämä siksi tulee olemaan myös isossa asemassa. Blue Buffin kanssa varustettuna Cleoraa midbabyä jatkuvasti. Ja Nuntilla ennen kolmatta itemiä ei tule olemaan sitä upgradeattua tuplaveita. Kuten äsken huomattiin, ei tehnyt mitenkään hirveästi damagea, vaikka Zamsaan siitä osuman saikin. Osumista puheen ollen, menninkäinen botlane, se liptraikkaa poispäin, laittaa ultin päälle. Mutta ei pitäisi olla hirveän pitkään elossa. Tää on merkki, että DMG aloittaa Baronin sillä momentilla. Ja kato tota health baria, se sulaa 4K jäljellä. Ei blue trinkettejä, millä ottaa informaatiota. DH ei edes ehdi barrelia pistää pystyyn, kun Baroni on jo kuollut. Koittaa katsoa flänkki kulmaa, saada visioni röyhkeestä ja Johnson nyt Samsa siinä. Katsoo Satchelia seinä, eli joutuu purnaamaan flässinsä. Barre lentää perässä ja nyt choke pointissa röyhkeä Johnson. Koittaa katsoa kääntöä, shutdowni Johnson nyt tää yksi Baroni miinusta, kun röyhkeää tornin alle. Todennäköisesti pääsee Fearia, katsotaan saataisiko kiinni. Featherstormi popattaa ja pakotetaan Nocturneen flässäämään. Mutta DMGlle iso objektiive saatu tosta counterplaystä. Joo, pottipuoli on sen verran kaukana mapillä, kun Baroni löytyy suorilta ylhäällä. Sieltä löytyy Amumu plus tää isosti edelle päässyt Xayah, millä löytyy niinku pumppaa sitten damagea tuohon Baroniin, niin se kyllä sulaa ennen kuin sieltä Aapu pääsee mitenkään kontestaa sitä tilannetta. Että DH pääsee sinne vähän likelle ja sitten se tilanne loppujen lopulta pystytään pelaamaan sitten, että vähän jälkitappoja saadaan, mutta aika paljon näitä Baron buffeja jää tuohon tilanteeseen. Ja siksi Baron Buffin kanssa on, miten mä laittaisin tää, rasittava. Mut huutiskee meillä pieni etu pelattaessa tosta Dragon Visionista, kun se on spawnaamassa sinne 5 sekunnin päästä. Jep, 2 tonnia on ainoastaan mitä se kultaliivi on. Jos kattoo itemisaatioa, niin power spikeen puolesta ei tarkoita juuri mitään. Se kolmos itemi kai se olisi kiva saada, mutta onko sillä väliä, jos paranoja laitetaan päälle, ehkä vähän aikaisessa jopa. Puppea ei spotata, pääsee backlineen, mutta kaunis satcheli ottaa pupen irti. Heti kitee käyntiin, menninkäinen todella lovella, barrilla lähetetään takaisin Nunti. Pääsee automaan aika vapaasti, kohta fightia ei, mutta niin pääsee röyhkeäkin. Koskematon lähtee eteenpäin, JNBN ei riitä damage, kun koko DMG vaan marssii eteenpäin, ottaa tapon toisensa perään. Ja lähtee pelaa Dragonista röyhkeä vielä tässä koittaa saada JNBNäkin, niin flässi eteenpäin, pätää väistää ruutti omalla. Ja nää midlanerit koittaa parhaansa mukaan kantaamaan joukkotamara röyhkeän Zaya. Näyttää miksi tää mies on ollut joskus yksi Suomen parhaista AD-kärpelaajista. Joo, ja tossa nähdään sitten kyllä niinku myös näiden AP-kärryjen ja AD-kärryjen ero, että jos Aadilla ei riitä siihen niinku tolleen spell-rotaatiolla damage ajaa, vaikka röyhkeä ottaakin siellä aika tukevat damaget, niin lähtee flashilla painaa vielä niinku sinne niinku tolle JNBn päälle, ja hän joutuu saamaan kuin siitä, että laitetaan flashit vaan vaihtoon näitä midlanereita. Ja IE valmis nyt röyhkeällä. Saadaan se kolmas itemi sieltä. Saadaan aivan sairas damage power spike. Eli tässä on periaatteessa timeri nyt huutiksella. 4 minuutin päästä sieltä tulee se mountaini ja on huomattavasti vaikeampaa saada assasinoitua näitä backlinereita pois DMGltä. Siihen mennessä kolmos itemit olisi todella tärkeet saada Nuntille. Koitetaan selvästi funnellaan resursseja, että saatas jotenkin se Kaisa pidetty elossa. Katso äskeisen teamfightin positioningi. Nunti pääsi tekemään melkein samat kuin röyhkeä. Puhutaan tosta myöhemmin, koska taas menninkäisen koitetaan saada pikkiä side laneilta, mutta ei vaan tunnu toimivaan. Ja JNBN on se, joka syö paljon damagea, saada satchelillä seinä yli torni pois jalkojen alta. Vedetään matto mukana JNBN. 40 sekuntia ennen kuin pääsee taas pelaamaan videopeliä. Joo, no tää on aika arvattavissakin oleva kuvio, että menninkään ne on laitettu sinne puskemaan todella pitkälle ja paranoijalla koetaan edelleenkin häntä hakee.
nyt ei ole tietysti paljon puffia tähän, mutta toi turtti on sen verran lovina, että tässä varmaan seuraavaa veiviä ehkä ootellessa pistää vaan sätselt sarkalla toi alas. Ja tää on se voima, mitä DMG:llä kompista löytyy. Taas DH on jäänyt kiinni. Vaikea päästä karkuun täältä kaikelta seisiltä, mitä voidaan viskoa ison miehen perässä. Ja nyt uutisgame. Yksi toisensa jälkeen vaan jää kiinni. Ei tunnu pystyvän saamaan minkä näköistä defensiä pystyyn tänne innertolpille. Joo, topista lähtee kyllä auttamatta. No, Nunti koittaa tehdä omia vaihtoja. Ministi saakin yhden turretin, mutta ja TP:llä pitää ottaa, ettei sieltä lähde kaksi pontia. Joo, sinne teleportti tosiaan käytetään. Röyhkeä ei pääse osallistumaan tähän inhibipuskuun. Tuolla Huutiksella ei ole kaikki jäsenet paikalla ja... Kun sulla on Jonsson ja Selfie frontlinaamassa Zamsalle, ei vaan oo kulmaa, mistä tossa lähtis pelaamaan ilman Nuntia tai DH:ta. Niin, toi toppien suhteen on yksi kahteen sitten vaihtoja. TP sieltä kanssa myös DMG:n puolelta. Mut koitetaan justiinsa avaa kaikki linjat todella mahdollisimman pitkälle, että pystytään pelaamaan uudemman kerran justiinsa tuolta Baronista. Et heitä löytyy se järjettömän iso damage sieltä, että jos taas paranoijaa lähdetään heittämään liian kauas tuosta kohteesta, niin kyllä niin kuin DM varmaan Trigger Finger saman tien osuu siinä. Ja JNBN ei vieläkään sitä kolmositemia ole edes lähelläkään saada, joten tää ahri, kuten aikaisemmin sanoin, tuntuu, että sitä burstia ei vaan löydy tarpeeksi. Se tulee olemaan Nuntilla se iso duuni tehdä kaikki se damage, millä toi frontline saadaan joku kaunis päivä kaadettua. Siihen on tosi hiukan aikaa, saadaan Stunikin Jonsson nyt tästä Baronin ympäristöä aletaan heti pelaamaan, mutta DMG on vaan yksinkertaisesti niin vahvoilla, Huutiksen pitää perääntyä. Antaa tää choke point kontrolli tälle DMG-rosterille ja Relli jopa spotataan tosta Skutle Vision Popista. Joo, en oo aivan varma, että onko toi yksittäinen Vision Vardi siellä tällä hetkellä vielä spottaamaan, että millä mahdollisesti Huutis saa sitten Visionin tuolta Baronin mahdollisesta aloittamisesta, mutta nyt pupella todella iso flänkki, siellä tiedetään, että siellä on Visionia blokattu, eli Control Vardi löytyy ja flänkki haetaan vain vielä pidemmälle. Visionia ei hirveesti ole. Käytetään vielä Blue Trinketti. Skouttaillaan vähän lisää. Ostetaan aikaa menninkäiselle saada toi pusku käyntiin, mutta nyt puppe potattu Vardista. Hyppää sisään paranoja ja käytyy myös. Siksi on kohtana. Nunti hyppää sisään. Onko tää se fightti? Samsa on poissa. Exhausti Nuntin päällä. Kitee poispäin. Röyhkää pääsee vihdoinkin fightiin mukaan. Höyhenet päällä. Saa ensimmäisen tapon sekurattu. Menninkäinen teleporttanut sisään myös. Apetski 200 HP:lla. Juoksee karkuun. Leap Strikella saadaan todennäköisesti ainakin yksi tappo sekurettua. Nunti ja JNBN juoksee karkuun paransa mukaan, mutta counter Strike saa stunattua molemmat. Se on triple killi menninkäiselle. Death timerit on 40 sekuntia. Ja DMG aistaa game point pelin tulon. Siellä pelataan niin millimetrien varassa, että se liippi saadaan heitettyä sinne ja tuplastuu nyt sitä myötä. Nyt on paha paikka DH:lla ja Puppella. DH ja Puppe, ainoa mikä pitää Huutista elossa. Koitetaan itseasiassa pelata tää cleanin kautta. Eipä yritäkään röyhkeä painaa vaan napit sisään. Näkee mahdollisuuden. Koittaa saada Puppe pois tästä puolustustilanteesta. Mut tää on se oikea päätös. Pelataan cleanisti. Tiedetään, että ollaan niin vaavella. Ainoa tapa, miten peli lähtee pois käsistä, on overextendaus. Denytään Blue Buffin ja pelataan sen Mountain Soulin. Vaikeutetaan tota gameplania, mitä Huutis äsken näytti. Ei anneta niiden daivat Samsaa. Ja koitetaan closeata yhdellä viimeisellä cleanä teamfightilla. Se on todella vaikea löytää semmoinen järjestää toimiva teamfightti, että missä JNBN:lle saadaan niitä resettejä, saadaan vuoronperäisesti ne isoimmat kärryt teamfightissa otettua pois ja sitten ehkä päästään itsekin pelaamaan noista major objektiveista, että nyt on, mennään pidemmälle, niin se on Elderia, mutta Baroni tällä hetkellä vielä kartalla, niin
Se on yksi kohde, mutta se tulee olemaan vaikeaa, varsinkin kun noita pläsejä polteltiin niin paljon tuohon aikaisempaan teamfightiin. Ja sama kuvio. Täällä on edelleen puppe. Tossa oli muuten... Mä en tiedä huomasiksi, tossa Jaksi söi yhden Voidseekerin. Se just ja just pääsi puolesta läpi tosta Mountainin Shieldistä. Spottiinko puppe? Puppe tarvittiin spottaa. Joo. Paha paikka. Maailman ympärysmatka. Yeah. Jäikin puoleen väliin. Ei ihan. No en mä tiedä. Jos sä lähdet maailman ympärysmatkaan, sä pääset ehkä niinku just ja just Islannin kohdalle tossa vaiheessa. Mut mä en kyllä tykkää tosta niinku tolleen matkustusvälineestä Grayscreen. Siitä ei tiedä, että niinku, no tai aina tietää niinku kohteet, mistä siitä päätyy, mutta se alkaa niinku myöhemmässä vaiheessa peliä olla jo niinku tuskastuttavan pitkä aika. Se matkustusväline oli enemmän se satcheli sinne tornia. No joo. Taas kerran Apet käyttää samaa välinettä, kun on liian pitkälle Samsaika mennyt. Oma joukkue on kuitenkin siinä aika lähellä. Käytetään paranoia, halutaan saada se kärry pois, mutta se Curse of the Sad Mami piilaa tonkin tilanteen. IMBn haluaisi sen yhden tapo edes sieltä saada, mutta DMG ei anna armoa. Ottaa kaksi ilmasta, ei ole enää jungleriakaan millä pelata. Tää baroni on aivan sama kuin mennyttä. Ja tästä pitäisi lähteä resetin kautta kuollon pusku. Topissa jo ne superminionit, siellä tulee wave toisensa perään, DH niitä koittaa siellä vähän tinnailla, mutta ei oo ihan omia, kun TP:t painetaan jo sinne midiin, että saman tien vauhilla puskemaan ja koitetaan saada se initolppa jo saman tien alas. Ja se ei hirveen kauan selviä. Röyhkeä laittaa taas autotekin pohjaan ja Satchelin kanssa se otetaan sitä pois menninkäisellä botlane puskemassa. Saadaan ainakin kaikki kolme inhibiä alat. Pupupen pitäis painaa jo. Sieltä nimittäin muuten tulee perästä niin kuin lisää tavaraa. Kolmas kerta toden sanoo, saadaan se flankki kiinni, Samsa oli se kohde. Killer Instinctia ei löydy, mutta muu joukkue pääsee daivamaan ihan hyvin. Saadaan Seekeri popattua, röyhkää edelleen koskematon, mutta siksi on kuollut. Kysymys kuuluu, saako menninkäistä kukaan edes alas? Tää Jaksi, jota mitään damagea, hyppää vaan suoraan Nuntin päälle, kun backlineissa Johnson ja Selfie tekee omaa tuhoa. DH ja Apetski omalle Fountainille joutuu perääntymään ja DMG sulkee itselleen 2-0 johdon, ottanut otteen tästä siiriksestä ja yksi enää riittää sekureemaan finaalipaikan. Hei, aikamoinen show ja tällä kertaa sanotaan, että laitetaan semmonen iso niinku tolleen peukalo ainakin Johnsonin ja röyhkeen puoleen, että miten tätä peliä on rullattu. Molemmat ollut isossa osassa siinä, että röyhkeen oli se beitti ja Johnsoni kävi kyllä keräämässä ne omat kullat sieltä ja sen jälkeen röyhkeen pääsi aika hyvin saidaamaan ja kyllä ottaa teki ihan hevotonta läiskyä tossa. Joo. Mitä tulee justiinsa näihin? Mä en oikeastaan löydä heikkoa jäsentä DM. Tässä siiriksessä so far. Siellä on jokainen pelaaja tehnyt oman duuninsa juuri niin kuin kuuluukin. Ja Huutiksella, vaikka siellä onkin ollut individual OK performance, erityisesti teamfight-paaminen on ollut hyvän näköistä, tuntuu, että siellä ei vaan saada käytettyä omia työkaluja tarpeeksi hyvin, että DMG kaatuisi. Se vaan joukkueero on ensimmäisessä kahdessa pelissä ollut niin iso. Joo, katsoin just tuota Aapon niin Nocturne Buildiikin, niin että siellä oli Hexteri Mental Blade käytännössä varmaan ensimmäinen itemi, niin siitä ei kyllä todellakaan päästy niin paljon ottaa irti, että sitä ulti cooldownilla, että niillä paranoilla oltaisiin tehty koko ajan voittavia pelejä ja pitäytty siten niin tolleen pieni paine siellä vastustajaan, koska DMG-lanet pelasi vaan niin hyvin. Ja tää on palkunnon klassikko, NSC-regioneilta tuttu, reverse sweep, tai ei mitään, se on joko 3-0 tai 3-2. Se voi olla 3-1, mutta niitä ei kukaan jaksa näitä, 3-1 on aina pettymyksiä. Mutta hot take it series scoren suhteen sikseen, meillä on vielä ainakin yksi peli teille tarjolla. Me tullaan kohta takaisin pienen tauon jälkeen. Katsotaan, saako Huutis mountattua comebackin.
Ja tervetuloa takaisin. Meillä on kaksi peliä pelattu, joista molemmista on selvinnyt voittajana DMG Esports Finland. Ja mä en osaa muuta sanoa tässä kohtaa, kun tämä Team Diff on ollut vaan se, mihin nämä pelit on kaatunut. Joo, se on kyllä DMG päässyt pelaamaan niin kuin ihan omilla niin kuin tolleen hyvillä ominaisuuksillaan kyllä täysin. 6 grubia molemmissa sarjoissa. Siellä on pelattu Skurnauttajaa ja Amumu ja Lanet on hoitanut osansa, niin se jännä Anivia-piikkikin siinä, että mitä se Anivia-Skarrer-kombo, niin DMG osaa kyllä yllättää. Ja Menninkäinen oli aikamoinen niin kuin tuossa äskeisessä pelissä, niin söi kyllä sitä niin kuin vastustajien työkaluja aika paljon ja no, antoi niin kuin loppujen lopulta niin paljon niin kuin mahdollisuutta kääntääkin sitten, että pääsi hengissä niistä tilanteista pois. Ja ne pari semmoista hyvää teamfightia Huutis Gamingille, kun me ollaan saatu jo bannit täysin kondikseen. Nyt se Skarner on jäämässä taas auki ja no siinähän se kolahti. Mitä? Tää Morgana R1-senä on vähän semmonen... Mä haistelin sinne Apon Morganan juunne. Okei, eli... tästä on ollut hyvä teikki, siis... Meillä kaikilla on yleensä se tilanne, missä... Mut sulla on jotain irlikavereita tai jotain sellaisia, joita sä opetat pelaa Leagoa ja pelaat jollain pienellä porukalla. Ja sit teillä on joku support tai jungleri kanssa silleen, niin, että miks Morgana on aika hyvä tähän? Sillä on Black Shield, toi on ihan broken ability. Sit sä oot silleen, joo, Black Shield, yksi parhaimmista abilityistä pelissä. Aivan järkyttävä, veritys Skarneriin vastaan, joka... luottaa siihen, että siellä ei oo sitä Black Shieldia, että se on kaikki combat pääli. Mut sit sulla on Morgana. Joo. Ja mun mielestä aika hyviä vastauksia sitten, että mitä Esreal oli vielä tohon kylkeen. Niin DMGltä, niin että sieltä sitten teamfightteihin kyllä niinku tarjotaan sitä niinku AD damage, ja jos Jinxille koskaan annetaan sitä resettiä, koska Morganalla ei oo niinku helppo hakea mitään suoraa hard CC:tä sinne Jinxiin kiinni ja muutenkaan ei ole estämässä autoattackeja, että Nautilus on otettu nyt R3-sana tähän hommaan, että kyllä toi Jinxi pitää pelata noissa tilanteissa sitten ulos, että tuolle Morganalle saadaan sitten niin kuin kunnolla valua ja mun mielestä. Ja ei pelkästään se tulee olemaan ongelma tämän Morganan kanssa. Rellillä on sellainen hauska ability nimeltään Goo, joka automaattisesti rikkoo kaikki shieldit, mihin se on osumassa. Joten toikin tulee olemaan pieni sellainen interaktio, johon pitää kiinnittää huomiota sitten, kun päästään siihen teamfight-vaiheeseen ja toi Morgana tulee olemaan painamassa kenen tahansa frontlinerin niitä sitten painetaankaan. Bännejä Irelia jaksi, otetaan Menninkäiseltä pois, joka on pelannut tähän mennessä hyvän siiriksen. Ja vielä harkitaan, mikä viimeinen bänni DMG laittaa. Joku midlaneri palaamaan. Joo, Yasuo pois IMP:ltä. Okei. Mikäs siinä? Ja AD midlaneri targetataan pois, kun se on todennäköisesti se Morgana jungo. Joo, ja nyt THK-narri tuhansien pelien kokemuksella. Laitetaan se niinku blindina tonne kentille tällä kertaa. Mikä estää DMG tässä kohtaa ottamasta Kamille ja sanoa, että mitäs nyt teette? Ei varmaan mikään. Et siis siinä on semmonen... Siis jos sä sanoit niin kuin alustavasti, että kuinka hyvä niin kuin Relli onkaan siihen Morgan Spellshieldiin. Oho! Kennen sähkörotta! No se menee suoraan niin kuin tolleen head on headkin tohon knarriin todella hyvin. Mutta se ulti ja flankki TP-potentiaalit. Tää on nähty niin monelta pelaajalta kyllä niin kuin suosittavan pikkinä ja... todella iso, että jos pääsee koskaan niinku flankista noin teamfightteihin tai flashi ylhäällä. Joo, ja sä et pysty kaikkia kenne niin damagea Black Shieldaamaan. Et siinä, jos saadaan iso teamfight ulti, niin ei ihan hirveesti pysty. Ei, se on kenne mini! Kato! Drafti kuningas Karvis iskee taas! Mä olen mahtava tässä videopelissä! Kiitos DMG! Mut joo, nyt on Huutiksella taas kerran kiinnostava midlane matchup tulossa vastaan. JMBn... mä en tiedä kuinka paljon kokemusta löytyy kenen midistä, mutta toi on...
Vladimir Vilahti. Vladimir. Ei kuitenkaan, ei jäänyt sinne haaviin tällä kertaa. Että... Sitten olisi sitten Orjannaa. Ja, no, ei ole ehkä ne parhaat työkalut siihen, niin kuin tota, että miten toi ball delivery suoritetaan, mutta no, sanotaan, että Knarri on aika tiukka, että jos Knarri pääsee eteen tuolta niin kuin omalta laneltaan, se kyllä vaatii sitä, että Junglerilta tulee pieniä avustuksia sinne. Mutta jos Knarri päästetään eteen ja sitten pystyy teamfighteissa niin hyppimään sinne sisään, että Jinxille ei nyt sitten pläsiä myötä niin kuin löydy ihan kauheasti sitä mobiliteja, varsinkaan teamfightin alkaisiksi, kun ei olla vielä excited. Jep. Kiinnostavat draftit, kiinnostavat. Eli... Mitäkään... Ja mulla taas tulee vähän samanlainen vibahtus siitä Game 2. Riittääkö DMGllä oikeesti damage tässä kompissa? Ei DMGllä, sori, huutiksella. Niin. No, kyllä mä sanoisin, että niitä burnidamakeja tulee sieltä Morganan takaa, mutta Morganan on vaikea saada sitä kaikkea niin kuin potentiaalista damakea ulos noissa teamfighteissa. Siellä ei ole niin paljon sille yleisesti niin kuin tolleen CC:hen sitovaa tyyppiä, että ne sun puulit siellä niin kuin tolleen jatkuvasti tikkaisi kavereihin. Ja sä olet lähinnä justiinsa sillä Dark Bidingilla niin kuin hakemassa pikkejä ja sitten ja myös justiinsa sillä Spell Shieldillä auttamassa sun lanereita, että pystytään tekemään niitä aggressioita siten, että ei ole varaa jäädä kiinni, ellei Rel ole siellä paikan päällä. Niin kuin mun hot take, että Morganen tupla VR on ihan hirveetä aminutia. Niin kuin aivan no. Useless. Niin, no, niin. Sä tarvit niihin ihan sikana setuppia. Ja kuinka, mikä Huutiksen setuppi on? Nautilusuuti. Joo, siis se potentiaalia, että sä niinku saisit niinku tolleen pidettyä chaineissa se 3-4 kaveria ja pakotettu vähintään flasheja sieltä ennen kuin saadaan täysin niitä stuneja irti ja mahdollisesti sitä myötä avattua sitä teamfightia teille myöteiseksi. Sen toteuttaminen on todella vaikeaa, kun sulla on 1.5 sekuntia vai mitä 2 sekuntia, mitä niitä pitää pitää kiinni hihnassa. Ja muutenkin sinne niin kuin rangelle pääseminen, niin se on vaikeaa. Ja sitten taas DMG:n kompissa. Mun mielestä tää niin kuin, sanotaan, että meillä on tää Blue 3 eka first take. Meillä on Skarner, Jinx, Relli. Tätä vastaan Huutiksen komppi on ihan fine. Mut sit kun me pistetään tää Kennen teamfightaamaan sinne sekaan, sun pitää käyttää resursseja siihen, että tää Kenne ei pääse blankille. Se on jo hankalaa. Mut jos se pääsee, niin sulla on SL ja muuta. Okei, ton kanssa pystyy diilaamaan. Sit siellä on Camille, joka on Gnarille aika hirveä matchup ainakin historiallisesti. Ja sulla ei oo yhtäkään haamoa Gnarin ulkopuolella, joka pystyy haastamaan tätä Camille sidelaneillä, sit kun siellä on muutama itse. Joo. Tää on menninkäisen käsissä tää peli, et jos tää Camille pelaa hyvin, niin sit on isot ongelma Huutiksella. Joo, se on niin lähtökohtaisesti vaikea niin kuin tolleen Knarina pelaa tuota lanea sen verran sitten lähetä. Tietysti aikojen saatossa ehkä vähän niin kuin, tota, heikennetty tota Camille matchupia siten, että miten ne seinät on vähän niin kuin, tolleen lähtenyt eriämään sieltä, että ei ole niin thin wall, niin kuin, että missä mennään sitten, että kun ollaan lähestymässä vastustajan turrettia tai omaa turrettia. Mutta kyllä toi silti, että jos se hookshotti vaan löytyy sieltä, niin sulla on varaa venaillakin siitä, että jos Knarri on liian pitkällä, että tuleeko se hoppi sieltä, ja sitten se on aika telegraafista lukea sitten, että ja se flashi vielä yhteen siihen on mahdollisuutena käyttää, niin se on aika... Ja se, miten toi... Mä oon siis aikoinani ollut top laner, erityisesti silloin, kun nämä champit oli isosti metassa, niin se, miten se matchup on aika lailla aina toiminut, että siinä kohtaa, kun Gnarri lähtee Megasta pois, ihan sama missä kohtaa lanella se on, ellei se on just tornin alla. Ihan sama, onko se hoppi siellä vai ei. Kun Camillen hookshotissa on se ministuni, kuten sä sanoit, voi painaa flashin sisään, sitten chainaa sen siihen ultiin, vaikka sä käytät sen hopin, sä et ole pääsemässä sieltä ultin valtavista karkuun, ja sä et saa sun megabaaria generoitua ollenkaan sen transformaation jälkeen Megasta miniin. Joten sä oot jumissa mini-Gnar-muodossa, tappelavassa Camilleen vastaan, joka on sun päällä seuraavat 16 sekuntia. Se ei vaan tuu toimimaan, joten Huutiksella on
tosi paljon painetta top laneissa, sitä on melkein pakko varjostaa jollain. Morgana on todennäköisesti se, joka sinne pitää pistää. Ja sit sä pistät Morganan varjostamaan Gnaria, kun se haluaisi pelaa tän Nautiluksen ja Oriannan ympärillä. Niin. Joo. Ja kun nämä sideit on taas näin pelauksessa, mitä sä näkisit nämä lane priot, että nyt täällä on vähän jännipillainen, että nyt on kaksi AP-laneria tuolla midissä, mutta Kenneni vastaan Orianna, saako Orianna haettua sitä prioa siten, että tällä kertaa, no itse asiassa meidän tuottaja näyttääkin niin kuin klassisesti, miten päin nämä saattaakin mennä, että Rökeillehän se Kamille on sieltä lokattu ja ei enää saattaa, koska me ollaan jo odottelemassa, että me päästään Riftille, niin totta kai, totta kai. Kone mitä? Kyllä, kyllä. Unless mennikään ne Rökeä swappaa näitä niin kuin tolleen toppia ja midia niin kuin keskenään. Miksi? Niin, no, sanotaan, että ainakin menninkäisellä toi Kennen sieltä löytyy niin paljon sitä kokemusta, että miten haetaan just niin teamfightteihin, miten pystytään sideillakin pelaamaan niitä, on se sitten mikä vastustaja tahansa. Niin, no se on kyllä mielenkiintoista nyt katsoa, että jos niin, tämä Kakamille Orianna tulee olemaan se lane matchup sen sijaan. Mitenkä toi kehittyy? Ainoa selitys, mitä mä keksin tälle, on, että tää on lane swappi Kamille ja Kennenin välillä, koska muuten tässä ei ole mitään järkeä. Kamillella on fleet footwork, ei sillä ole mitään järkeä ottaa tota, ellei se on midlaneissa. Tässä kokataan aivan sairaasti. Kamille midi tuntuu sellaiset Ringard midi tai pikiltä, että oli tää lähtee toimii. Tiedätkö kuinka paljon mä roomaan tällä champilla ja sitten oot Oriannaa vastaan ja sua poketaan aivan totaalisesti. No, me päästään Riftin puolelle katsoa, että mihin röyhkeä marssii tällä kertaa menninkäisen kanssa, koska meillä on mahdollisesti Kamille midi. Huutis Gamin taistelee, winners bracket hengestään, pitäis komplittaa reverse sweep, jos haluaa finaaleihin päästä. Ja DMG:llä tuntuu siltä, että kerta toisensa jälkeen pystytään vaan laittaa enemmän ja enemmän painetta näillä oudoilla pikeillä. Ei tällä kertaa lähdetä ihan niin kuin loppuunsa saakka kommittamaan, vaan laitetaan vaan vardia sinne raptoreen edustalle, mutta siinäkin oli sitä niin kuin tolleen, että kerta toisensa jälkeen, hei, jos ei toiminut yhden kerran, pistää uutta yritystä. Röykkää please lähde liikkua sinne top lane, please. Mä menen sinne top laneen päin. Mä helpotan meidän elämää. Jouko. Mä lupaan, että sä oot mun suosikki Jere, jos sä lähet nyt sinne top laneen päin. Sä oot liian myöhään ilmoitellut näistä 2,5 minuuttia ennen tolleen aikaa reagoida tässä kohtaa ja koordinaa, että kyllä me se vaan näyttää siltä, että Kamille Orianna tulee olettava midlane matchupina. Ja no joo, nyt siinä vielä, että miten se Aapo niin kuin oikeasti voi löytää sitten niin Kamilleen tai Kenneniin oikeastaan niitä. Et todennäköisesti, no siis sä sanoit, että haluaisi pelaa sinne pottipuolelle eikä vaan varjostaa just sitä topsidea. Joo, nyt vähän mahdollisuudet aukeaa. Joo, tässä aukeaa mahdollisuuksia, mutta tässä aukeaa myös mahdollisuuksia huutiksaan, koska DH pääsee pelaamaan vähän mukavampaa matchupia. Joo, vaikeampi alkupelissä. Mutta tässä on oikeesti outplay-potentiaali Gnarilla ottaa kontrolli tästä laneista ja pistää tätä Kenneniä jälkeen, kun Selfway ottaa ison chunkin damagea, jos koitetaan Sekuren level 2 prioriteetti. Ja midissä yritetään tehdä samaa, Orianna totta kai tunnettu lane bully, chunkkaa röyhkeitä aika hyvin jo tässä vaiheessa peli. Juu, ja no nyt, junglerit, molemmat ottanut omilta Bluebuff-puolilta ja päättävät toisen puolen mappia, niin katsotaan, että tapahtuuko tässä. Morgana on vähän semmoinen samanlainen mitä Zyra-brändi, että sillä on niin vahva clearia, että voisi kuvitella, että se aika paljon olisi sitä, että nyt vaan pistetään tää jungle tyhjäksi. Niin, että tuleeko sieltä mitään yllättävää Earl-känkkiä? Joo, siinä puppa ja selfie spottaa toisella. Se laittaa just kun selfie, että sieltä on toinen supporti tulossa. Ei väliä, koska JMBltä pakotetaan flashi pois hookshotin kanssa. Ignite tikkaa myös paljon damagea ja röykkeä.
koittaa ehkä katsoa tästä Flashy-kuuta, jos siinä olisi ollut mahdollisuuksia. Se fei tällä kertaa omalta identitikkaan siihen, kun JBN yrittää kääntää viimeisenä autoa, jotenkin saadaan First Bloodin sekurattu, kriidattiin kovaa Huutiksen midi-support duolta, ja röyhkeä näyttää, että mistä tää pikki on tehty. Näin se on kokattu, ja kuinka hienosti, kun Aapo kattelee tänne menninkäiseen, joka on saanut puolelle HP:tä, että onko mahdollisuutta kiveä, että jos DH pääsee tuosta puskemaan toi, mutta lähdetään vielä sinne Skutlelle palautu. Röyhkeä pelaa niin siinä kulvilla, että miten saa pumpattua tuota damagea tonne, ja ei ota turret shottia, ja sitten saadaan tappaa. Ja top laneissa menninkäinen väistää Dark Windingin aika helposti, mutta vielä pitäis... 4 sekuntia. Seuraava. Tässä vielä on Meganaari mahdollisuudet, jos haluaa kerrottaa tornia tai Minion Wavea lyömässä, että saisi Guaranteed Stuni, mutta Aapo, sä syöt ihan liikaa damagea noilta minioneilta! 2 tornishottia, Selfie sanoo morjesta! Ottaa sieltä sen tapo itselleen, kun menninkäinen lähtee takaisin parvaamaan tornin alle. Nää divet ei oo Huutiksa tässä siirissä mennyt aivan putkeen, kun Apetski yrittää saada playta aikaiseksi, mut ei vaan löydä oikeita kohteita noilla skillspäin. Juu, ei löydy, ja Selfiekin pääsee vielä hakemaan ton tapon sieltä Aaposta siten, että se assistikin tulee sieltä menninkäiselle, niin toi on todella iso. Ja Jonsoni varjostamassa vielä tätä Kenneniä täällä oman peissinsä loppuun saakka. Ja Lane taas. No ei vaikeutunut ihan hirveästi DHlle, totta kai siitä tuli vähän expaa. En tiedä, oliko ei mennikään edes exparaankaan. Voi olla hyvinkin, että tossa vaan saatiin tasotettu se lane-tilanne, että saatiin pusku pois. Ja mennikään ei saa tästä hyvän resetin. Et level 6, kun tulee, molemmat pelaajat alkaa katsoa härässä, alkaa katsoa oli niin tuolla toppisaidilla. Se, joka tässä pääasiassa kärsii, on Aapo. Kuten sanoit, tosi syräbrändimäinen jungleri haluaisi farmata. Ja nyt sitä on huomattavasti vaikeampi saada ilman omia buffejaan. Joo, ja vielä röyhkeäkin pystyy niinku ton vardin avulla niinku kattelee träkkäilemään vastusta ja jungleen. Tää antaa mahdollisuutta myös pelata tuolla seuraavista grupeista mahdollisesti, että jos JNBN joutuu ottaa resettiä jo tässä kohtaa, niin aika hyvän prion saa ajettua tonne midlanelle. Prio ei ole edes niin tärkeetä tässä kohtaa vielä, kun noin grubit ei ole vielä spawnannut. Taidettiin Johnsonin spotata tosta vardista, joka justiinsa expiras, et Aapo tietää mitä on tulossa. Ai voi! Toi on Skarravarri, mutta toi on joku. Mä en tiedä onks tolle nimeä, mutta se spottas Johnsony. Ironisesti se spottaa Johnsony kävelemästä suoraan midlaneen, kun puppe jää silti kiinni hekstekultimaattomiin tässä tornialla. Dragätään suoraan seinään, otetaan siitä ilmanen tapposelfei. Joutui juokseen lätäkän läpi, mutta ei siitä niin paljon damagea ota, että olisi ongelmia. Nyt Huutiksella taas kerran alkupelissä näyttäisi olevan vaikeuksia saada näitä sololaneja kuntoon, kun JNBN taas paljon damagea ottanut, kun Selfie edelleen tässä tukemassa röyhkeä. Joo, ja justiinsa jos Selfie on näissä, niin haitaisi mukaan, että nyt on vähän vaikea kyllä hakea, kun siellä haetaan 4 objektiivia käytännössä samaan aikaan, että pitäisi ottaa siitä grubit ja sekä Skuttle grubi. Niin, tää on aika vaikea, ja täten annetaan Huutikselle tällä kertaa näitä. Joo, raketti. Jau. Hyvästi. Näemme sinut uudestaan muutaman minuutin päästä. Joo, ensi jaksossa. Ja täten saadaan Huutikselle niitä grubeja. Tää voi muuttaa ihan oikeasti tätä tilannetta, että vaikka se Gold Lead nyt onkin siellä DMGn puolelta, niin ei saada niinku järjestää sitä puskua tälle joukkueelle, vaikka tietysti noin lanet on vähän tolleen, että mitenkä sä Kamileena pääset koskaan sinne torniin kiinni tässä matchupissa. Ja tässä on... Mä en oikeesti tiedä mitä ajatella tästä Kamille midistä. Tää pärjää vaan todella hyvin tässä lane-bulli matchupissa. Totta kai siinä on vähän tekemistä sen aikaisen 2v2 kanssa, että sieltä saatiin se aikainen tappo saada toi Vampi Scepterin inventory.
Voiko olla, me nähdään taas kerran DMG todella aggressiivinen early to mid game, jossa tää Kamille lähtee Merkredsin kanssa tekemään playtä Jonssonin kanssa? Voi hyvinkin olla. Ja Selfie ollut todella paljon niin kuin tolleen, mukana tässä midimähinnöinnissä. Ja Jonssoni ja Röykkee pystyy niin kuin ajoittain sitten tulla niin kuin sinne, että jos siellä on mitään abilityä, että mitä pitää niin kuin blokkaa häneltä, kun Selfie siellä antaa aika paljon omasta hiilistä. Molemmat nämä alkupään objektiivit menossa kuitenkin tässä, unless ei löydy tällä kertaa. Siellä se raketti tuli ja sinne se raketti meni. Hyvästi taas, näemme 1,5 minuutin päästä. Tässä alkaa jo story-arkki niin vähän rakentuu Super Mega Death-rakettien kanssa. Niin alkaa JMBN:lläkin, koska Hextech Ultimatum löytyy Röyhkeeltä ja se ei ole pelkästään se Gnari, joka voi jäädä tohon kiinni. Siellä on loppujoukkue kuitenkin tukemassa, mutta tosta Morgana ultista voi vaan juosta pois, jos se on CC-lokattu. Piersellä hypätään seinän yli ja Puppe joutuu flässäämään pois päin. Zapillä yritetään saada tappoa, mutta se on Nunti, joka sellaisen lopulta saa. Jonssoni tulee seinän läpi, tästä halutaan jatkaa. Tapot ois kivoja, DMGlle pari autoa äkkiä vajaa, että JMBN kaatuu. Ja Nunti ainoana jäljellä, Estrella ei vaan saa pelattua tota tilannetta loppuun asti. Slapsa himos kyllä siinä aika isosti niitä resettejä, että siellä oli niin lovia ukilaista, kun Gnarri ja Kennen ottaa siellä sitten Kennen omalla ultilla seily tuosta tilanteesta. Oh, kauniit sidestepit. Nunti vaan katsoo, että kiitti ilmasista. Joo, jatketaan seuraavan kerralla totakin. Eli kuten sanoit, Slapsa kriitas siinä todella paljon, mutta se oli Röyhkeä ja Jonssoni, jotka ne tapot sieltä lopulta sai kalastettua. Ja tää Kamille alkaa näyttää omia voimia jo tässä alkupelissä. Juu. Topissa DH on saanut pientä expaliidia ja saittu puskun tossa pakotettu menninkäisen omaan backiin. Se ei ollut TP:tä vastaan, toi koko veivi menee siitä ohi, mutta niin kuin siellä tappoja ei kuitenkaan tehdä niin kuin erotukseksi tuohon niin kuin näiden laneen välillä, niin en sano, että he menninkään siellä suurissa ongelmissa on. Mutta toi potentiaali oli tuossa niin kuin kyllä aika paljon enemmän just siellä DMGllä voittaa selkeästi toi teamfight, mutta ei löytynyt niitä oikeita targetteja sitten kuitenkaan siinä ihan ajossa. Targettivalinta tulee olemaan erittäin isossa osassa, kun Aapo on DMGn targetti. Jää siinä kiinni, Klaras Vardia pusikosta, hyvästi menninkäinen. Ottaa sieltä tapoa. Hyviä roomeja selfeitä ollut tässä pelissä. Jatkuvasti pääsee tonne toiselle puolelle mappia. Osallistui näihin fightteihin 100% kill-partisipaatio. Kun tää Morgana Jungle on 0-3 pelin alku. Hyvästi. Ihan hyvät ultimaattiset, nimittäin tällä kertaa kerätään montakin tappoa, mutta Excite. Saadaan fightti jatkuu, Excite Zampsalla. Saadaan kuitenkin Skarner ultilla pidetty Puppe hetkeäkään paikoilla, ja Jinxellä attack speedia riittää. Nunti pääsee kuitenkin karku, saa shiftattua poispäin. Apetski haluaa yrittää vielä jotain. Tässä saatiin abilityt painettua. Ultikin vielä pitää Jonssonin nyt hetken aikaa ainakin sloveissa, mutta kun Zamsa jatkaa auton tekee painamista, taas kerran yhden. Oi. Zamsa saa sieltä otettua tapon Morganasta ja mä en tiedä mitä tässä pelissä enää tapahtuu. No kyllä tässä Nuntiakin on kyllä kiihytetty aika lailla, että siellä on nimittäin toi mana munen muramana stäkkäytymässä jo, ja Trinaari saatiin tolle päkillä, kun sieltä annettiin aika monta tappoa tälle Esraelille, niin nyt pitäisi varmaan kyllä myllyttää niitä teamfightteja siten, että toi Esrael pääsee siellä osallistumaan ja pumppaamaan sitä damakea. Ja Röyhkeä nyt tässä tornin alla, koittaa painostaa JMBN, sieltä ei sitä shockwavea totta kai vielä löydy, niin joutuu JMBN vaan kaaraamaan minioneisiin samalla, kun yrittää mahdollisimman paljon pokea Röyhkeitä. Mut tässä alkaa tää sidelane tilanne muodostua ja TP, se on Kamillen TP, saadaan heti ruutti kiinni, mutta loppujoukkue lähellä. Magnetstormi päälle, Aapo pelastaa itsensä, jättää Pupeen omaan onnensa nojaan. Ja heistä kultimaattomiset lopulta painetaan Röyhkeen, saa viimeistelty yhden, kun objektive oli se
kohde, johon tässä oikeasti yritettiin pelata. Tuntien JMP on kuitenkin saapunut paikalle. Puppe näin heikossa hapessa lähtee kuitenkin pelaamaan vielä. Niin lähtee selvästi Slicing Maelstrom kahden päälle. Nunti haistaa, että tää tilanne ei oo hyvin. Ja Skarner ulti saa siitä Nuntin pois. Yritettiinkö siellä cleansee suppressia? Yritettiinkö? Jaiks. Vastatkaa rehellisesti. Ei, vaan selfien ignite. Aa, niin mä tietenkin. Kyllä. Toi on se malue cleanse. Erittänyt. Ei jostain syystä. Kuka olis arvannut? DH:lla on mega. Petski flässä seinä yli heitti kaiken ohi, mutta tässä on edelleen DH. Me se mega ultikin meni jo. Joo, okei. Nää grupit on aika contested. Ne on, jos ne jotain on, ne on contestattu. Ja ne on myös saatu huutikselle. Tää on 6 grubia, mitä tästä saatiin koko rumban loputtua. Mut millä hinnalla? Aika paljon kultaa annettiin sinne vastustajien joukkueelle. Joo. No, Aapon summonerikin, mut sillä nyt saatiin vähän painettua niinku tolleen poispäin siitä tilanteesta, että päästiin hakemaan noin loputkin. Yllättävää. Me ollaan niinku yleensä, kun katsoo Best of 5 Seriesistä, että tiimi menee 2-0 down. Siinä on yleensä se reaktio, okei, nyt me lokataan sisään. Sit tulee tosi tiukka peli. Ja sit game 4 on se, missä katsotaan, että pysyykö se fokus vai tuleeko sitä piestä. Me ollaan skipattu suoraan game 4 vaiheeseen, missä Huutiksella on meno päällä. Niin on DMG:lläkin, mutta huomattavasti parempi, koska siellä on 14 tappoa 5 tässä vaiheessa kartoitettu. Dragoni olisi kohteena. Ja mutta röhkeä pystyy niinku tällä hetkellä menee aika hyvinkin tonne niinku tolleen tolppiin kiinni. Sitä, että sulta löytyy ravenausyhdä, että sä vaan satkunees. Ultilla koitetaan sieltä pölliä toi Dragoni, mutta ei löydy tällä kertaa. Nuntin vuoro. Pistetilanne on 2-1 tällä hetkellä field goalien kanssa. Samsa johtaa vielä totakin statistiikkaa, mutta ehkä pelin jatkuessa me saadaan lisää. Johnson on röhkeänä täyskontrolli tästä vastustajan Blue Book junglesta. Saadaan smitettyä se pois, dinettyä Aapolta entistä enemmän resursseja. Ministä koetaan katsoa Hexflashilla jotain, et sä kyllä tonne asti on menossa. Vai ootko, kun Johnson nyt tulee sitä tornin läpi? Skarneri ulti nappaa kiinni, mutta tässä on tankattu jo aika paljon tornishotteja. Toi on aika varm upattu. Otetaan paljon damagea. Supportti nappaa yhden tapon, mutta Zampsa nappaa toisen. DH on päässyt paikalle. Saadaan Johnsonista otettu toinen. Ja tässä on pieni overcommitin maku DMG:ltä. Haluttiin vaikka turhan kovaa saa Nunti pois sieltä tornialta puolustamasta. Ja kun se heraldi on sekurettu, niin voidaan ottaa ehkä midi outer tolppa pois. Joo, ja sanoin, että Huutisgamingin puolelta vielä, että mihin toi kulta meni, kun Kamille hakee. Jep, Kamille hakee. Slicing Maelstrom painetaan myös. Se on helppo tappa, mutta DH kun teleporttaa paikalle Meganarin kanssa. Pitää olla varovainen DMG, kun lähestyy, ettei tuu kääntöä. Shockwave ei oo upissa. Banaani osuu 3. Chunkkaa ihan hyvin. Mutta sit ei sen enempää saada. Objektiivejä ei oo mapilla, mistä pelata. Joo. Meikäläinen unohti ihan kokonaan, että missä me pointissa menikin. Mutta eipä siinä. Toi on ihan jännä. 062. Aika raffi on ollut tosiaan Morganan jungleminen tähän peliin. Jäänyt tossa justiinsa farmissakin Skarnerista jonkin verran. Mut nyt röyhkee. Oh, todella pitkällä. Röyhkee hyppäsi itse varmasti seinä yli, löysi vastustajan joukkueen. Oli valmiina mennä puolustaa tuota tornia, mutta Huutis oli valmiina tukemaan DH:ta tossa kuskuyrityksessä. Sillä välin menninkäinen painaa menemään top laneissa. Entä se tolppa sieltä saadaan otettua pois. Ja Apetski. Toi torni on sen verran isoilla HP:llä, ettei menikässä vielä oo oikein mitään työkalua saada sitä alle selitystä, ne 6 grubia on vastustajajoukkueella. Ennennäkemätön tilanne.
Mutta just se, että se tappo sinne Orianolle tosiaan meni, että se vähän ehkä helpottaa sitä, että miten pystyy wave clearaamaan, että jos näitä vastaavia tilanteita, kun just että täällä potissa tämä Kamille etenee, että koettaa päästä puskemaan wavit tarpeeksi pitkälle ja mennä suoraan torniin kiinni, että sitten kun ne chokat ultit päästään iskeä sinne kiinni, ne tekee ihan mukavaa damakea ja sitten, että Ravenous Hydralla sä pystyt sitten seuraavasta veivistä sitten vielä soukkaamaan lisää sitä helttiä takaisin, että jos sulla on ollut vastaavasti Orianna siinä koko ajan päällä ja sua ei ole haettu useammalla kaverilla kuin nyt tehdään. Jep. Ja se on tosiaan DH ja Apex, jotka tätä tappua tässä hakee. Siellä on Hexdrinkerin inventorissa. Lähtee sen sijaan kääntää Apetskiin. Eritä. Sanotaanko näin, että itse varma yritys röyhkeältä, mutta... ei vaan riittänyt tällä kertaa. Sillä välin crossmapissa JMPn joutuu perääntymään tuolta tornin luota, kun DMG, kuten pelikirjassa lukeekin, heti pelaa toiselle puolelle mappia, missä haettiin pois oma target. Tässä myös näkee se, että miten niinku röyhkeä itemisaatiokin on ehkä sitä varten, kun nuntia haetaan midistä ja ei. Nyt joudutaan klenseen ja ei oikein löydy. Ei pysy hengissä, ei pysy millään. Liikaa damagea tulee nuntin niskaan. Mut kuten sä olit sanomassa, niin se itemisaatio pääasiassa magic resistiä. DH tosiaan pääsee siinä vaiheessa mätkimään aika hyvin, että jos löytyy siihen tilanteeseen. Mut tää on lähtökohtaisesti ehkä röökkeiltä haettukin sitä, että JNBN pitäisi tulla mätsäämään sinne tilanteisiin. Ja, et jos se Knari nyt tulee sinne yksinään, niin ei se välttämättä niin kuin maailmanloppu tosiaan noissa tilanteissa ole, koska aika paljon tappoja löytyy Kamilleilta ja miten kuvailit, että mitenkä se matchup tulee menee ja sitten kun sitä damakeakin löytyy kaverille, että levuttua tosi paljon Kamillelle, niin se kyllä saattaa tehdä Knarille kiusaa, että jos sitä megaa ei ole enää siellä käytettävissä. Joo, pitäisi olla aika helppo solokilli vaikka siellä on sitä magic resistia. Tääkin saattaa olla helppo solokilli, kun JMP melkein kuolee, joutuu purnaa flashinsä. Kuttaverun meikadet, jokat löytyy nyt. Joo, voi lähteä hakemaan sitä snipea siellä JBN itseasiassa viisaasti lähtee tornin alle. Hetkonen, siellä ei ole Zonia. Onks tää väärä paikka? Siellä ei ole Zonia JMB. Tää on todella vaarallinen paikka olla. Röyhkeä, tässä saattaa jopa beittaa ehkä röyhkeä vähän, mutta tolppa kaatuu, siis 700 kultaa röyhkeä saatosta. Koittaa vielä hooksotilla päästä karkuun. Porsee Aapolta flashin, että 1-4 saadaan röyhkeä kaade. Okei, no siinä oli aika pitkään niin meidän spectator modilla. No tässä saadaan sitten DMGllekin jotain, että mistä saadaan tuo inertuuretti kun menninköinen ja DH ottaa sitten täällä toppipuolella. Ja stunilla saadaan aika hyvä. Selvitäänkö tästä? Full combo DHlla ei ihan riitä damage. 1-1 tosta olisi tappu kyllä saatu. Mutta kun Selfie ja kumppanit saapuu paikalle, on tilanne huomattavasti vaikeampi. Ei tuu sama megamittaria pitkään aikaan, joten maailman ympärysmatka osa 2. Tällä ei ole mutta pääseekö täältä pois? Oi voi, Ekki, onks sulla se sirkusmusiikki prepattuna? Me saadaan tarvii sitä taas röyhkiä rekalla hakeita tappoa. Se donatetaan Zampsalle. Saa sieltä ne kullat otettu itselleen ja... mä en tiedä mitä enää tapahtuu meidän siiriksi. Mä en tiedä. 2 ekaa peli oli ihan laatu Lego of Legends, mutta mä en tiedä mitä tässä 3. pelissä tapahtuu. No, siellä pelataan sitä niin sanottua junglerallia ja siitä otetaan myös toisellekin joukkueelle objektiveja. Että siellä on se, tää voisi verrata niinku tolleen pesäpalloon ehkä joltain sorti, että siellä toinen on lyöjänä ja toinen on juoksemassa, niin tässä nyt lyöjä oli sitten niinku tolleen baronissa kiinni ja juoksijana oli sitten DH. Mutta tässä tulee kohta tilanne, missä röyhkeä lyö joltain pään irti noilla Itämeillä, kun siellä on Trinity Force kohta valmiina. Ja baroni on ainoa objektive upissa 4 minuutin päästä vasta toi mountain, niin siellä huutis kävi ottaa sen dragoni pois, kun toi kaos oli käynnissä. Musta tuntuu, että kellään ei olisi damagea ottaa tätä baronia. Me vaan tullaan katsoa tätä tanssia aika pitkän aikaa. Jep. Vaan onko lempi biisis? Nunti joutuu jo blinkkailemaan sieltä karkuun, että Slovi on osumassa ja hänen mahdollisesti uhataankin sitä engageä ja selfie
kattelee tuolta vidin puolelta vähän pidemmältä flänkkiä. Mennäänkö? Ei. Tässä on choke pointissa paikka, jos sitä haluaa katsoa. Röyke haistaa verta, laittaa sinne. Eksteku ultimaattomi ennen kuin Black Shieldia keritään edes paineen. Magnet Stormi osuu kaateen suppressi päälle. Ultit käytetty ja kaksi tappoa sieltä saadaankin. Ilman jungleria tää baroniteikki on huomattavasti helpompaa, mutta DH koko tämän ajan botlaneissa siellä on se Trinity Force Black Cleaveri valmiina. Yrittää saada kaikkea pois mitä pystyy, mutta kun Pupeen unti menee liian pitkälle, niin sieltä saadaan kolmas tappo, kolme poissa, kaksi vastaan viisi on tilanne. Kuten sanoin, mininari on ainoastaan käytössä. Saa kuitenkin sitä kättyä sitä aika hyvin selfeistä sitä mittaria. Varodi on sekurittu, mutta Röyhkiä Jonsson nyt haluu lisää. Veganar popataan nyt, mutta hoppi taidettiin jo käyttää. Ja laittaa vaan auto tekee pohjaa. Stunii kiinni. Tästä varmaan yksi tappo saada. Teleport Channeli JNBltä koitetaan jatkaa tätä, mutta Baroni Rekal on jo saatu läpi kahdelta. Ja Röyhkiä sen verran kaukana, ettei tulla löytämään. Joo, no. Sillä TP:llä nyt saadaan edes jotain, yksi paron buffi, sen jälkeen ei riitä, vaikka JNB aina koittaa lähteä hakemaan vielä niitä resettaavia tyyppejä. Ei löydy sen enempää, et aika paha. Huutiksella oli just Dragonit tässä hallinnassa, mutta toi paroni Otto nytten DMG:lle, niin voi kyllä suuntaa tämän kurssin tästä pelistä aika nopeasti, niin kuin todella heavysti tuonne DMG:n puolelle, että siellä on muutenkin jo nämä yksittäiset lanerit ollut tosi vahvoilla. No, katsotaan kuinka vahvoja ne on, koska Venninkäinen on siinä 1-5 tilanteessa. Shutdownin untille saa sieltä vähän kultaa itselleen raketti. Kännisellä tää Rekalli, tässä halutaan ostaa aikaa tälle puskulle, joka on käynnissä. Inner tolpat, ne on isoja rahasäkkejä, jos niitä saadaan kräkättyä alas. Ai saakeli, toi jinksi alkaa sattua. Ei oo edes mitään sitä letalitia siellä taustalla, mutta ADta löytyy jo sen verran, että noit säpit kyllä itsessäänkin iskee aika iso damage. Röyhkiä. Käy vähän testaamassa, että saisiko sitä tornia otettu alas. Miten tää ready pois ennen kuin Aapo ehtii paikalle. Apetski siinä. Katso, että mitä pystyy saamaan täältä juhlasta. Mutta Munti pyytää, että nyt tarvitaan äijät resursseja. Mä haluun kolme itemiä, että Estrali lähtee kunnolla käyntiin. Se on tunne. Mihin toi builda? Sojini, niinpä tietenkin. Sojini. Et sä pysty, ei sitä rakkia pysty rangedilla builtaan. Mutta, no niin. TH. Aika pitkällä. Otetaan se nyt tässä ensimmäisenkin hyvää stunin seinään. Kaiken. Tupla suppressi Jonsson nappaa sieltä. Kaksi tappoa, Shockwave 4, mutta siinä ei ole mitään follow-upia. Nyt Morgana pääsee vihdoinkin osallistumaan fightiin. Mutta damage on jo tehty. Röyhkeä backline, se kävi huitasemassa JNBn nää päähän. Mutta kun unti on täydessä hapessa, Hootis Gaming rankaisee. Mitä midis tapahtuu? Midissä tosin jumpsaa. Koko tämän ajan ollut puskemassa toi AD-kärry, jos osallistunut fightiin ollenkaan. Ja vaikka tästä suurin osa joukkueesta menettää henkensä, saatiin mapilla jonkin verran takaisin, mutta iso teamfightti Huutiksella. Koittaako Zapsa tässä? Joo, se olisi ollut aika mielenkiintoista, että jos tuossa lähdetään niinku solona hakemaan tuota Mountain Breakia, niin siellä olisi aika painostava tunnelma siinä vaiheessa, kun Nautilus ja Oriana lähestyy tilanteessa. Joo, ja teleportti pelkästään Röyhkeen, sieltä olisi saatu pelkästään Kamille alta. Olisi puuttunut frontline aika kriittisesti tuolta jinkseltä, mutta niin puuttuu Huutiksellakin kyllä damagea. Toi dragoni tulee kestää hetki ottaa, joten ainakin mapille tulee DMG ehtimään. Vielä yksi inner tolppa jäljellä tuolla top laneissa, joten tässä on paikkoja, mihin lähtee vielä pelaamaan. Ja löytyy myös soul pointti. Ei oteta siitäkään pois, että montain souli. Siellä nyt pienet shieldit sitten, niin kuin että mitä Röyhkeä nyt tulee syömään varmasti niin kuin ne aika hetkessä, mutta siellä on kyllä todella paljon damakea myös taustalla, että jos Menninkäinen ja Samsa pääsee noihin tilanteisiin, ja Heartsteelkin kyllä klonkkailee aika kerrallaan ne pois poikki. Saadaan positio kohilleen, Röyhkeä laittu sinne sideleinille, niin kuin vähän oletettiin.
otettiinkin siinä pelin alussa. Mal of Malmortius valmiina, joten se on melkein pakko DH olla se, joka siellä botlaneissa on puolustamassa muuten. Saattaa käydä köpelösti, kenen taas, joka sinne asettuukaan. Kun toppi inneri koitetaan positionaa, saadaan visioni klarattua pois. Baroni totta kai vasta minuutti 30 siihen. DH, erittäin itsevarasti lähtee ottaa tässä fightia. Röyhkeä pitää olla varovainen. Meganari löytyy, oltais voitu käyttää tuossa turnin alle sekulti. Niinhän siinä käykin ja solokilli. Ja tilanne purettu DH. No joo, no sitä Hextech Ultimatumia ei tuo sitten ollenkaan siihen tilanteeseen loppujen lopulta. Ja toi CC Chain ja Tamake riittää DH:n puolesta, että toi 1v1 viedään, mutta tosiaan se on aika pitkälti MR. Nyt sieltä löytyy vielä vähän niin kuin isompaa armoria ja Steel Seagull, mutta riittääkö se siltikään niin kuin DH:ta vastaan, että tää kaveri on käynyt syömässä jo jonkin verran näitä tolppeja ja löytyy tosiaan 3 täyttä itemiä. Joo, ero muihin peleihin tässä matchupissa on se, että DH on päässyt pelaamaan kohtuun mukavaa matchupia ja on todella komfortti champillään tietää, että tuossa on outplay-potentiaali kumpaa tahansa vastaan. Et normaalisti sä näkisit Kamillella just ton Mavin sijasta Steraki, joka olisi voinut muuttaa totakin fightia huomattavasti, mutta kun se on se midlane Kamille, niin Röhke joutuu pelaamaan vähän sen mukaisesti, ostaa hyvin aikaa toi Kamillen kuolema huutikselle puolustaa, kerää vähän rahaa ja odottaa, että toi Baroni on seuraava piste, missä jonkun kättä pakotetaan. Menikään tulee tuolta topsidelta samaan aikaan Röhkeen hakemassa Red Buffia joukkueelle ja nyt mahdollisesti katsotaan sitä enkeitsiä. Kenen on flashi flankin paikka, JMB on jäänyt kiinni, ehkä kultimaattomia saa shockwavein 2, mutta se Kennen painaa Slicing Maelstromin 3, DH pääsee vasta nyt Megaan, se täyttäisi olla full team vibe, menikäinen menee Zonia selvii hengissä, ainoastaan DH on jäljellä, noin. Kun DMG marssii midlaneen ja kohti tajuu, että ei ole minion babyä. DH on täällä puolustamassa, todennäköisesti uhraa itsensä ostakseen aikaa mahdollisimman paljon. Hyppää sitä torni yli, maailman ympärysmatka osa 13.4. Selfway ja kumppanit haluaa saada tän narin pois riftiltä, toteen, että tää ei oo sen arvosta. Otetaan Mjolmin Baroni, kun DH Fleet Footworkin ja omien stäkkeensä voimi yrittää selvitä hengissä, mutta taitaa sen vihdoinkin riittää sen damagen viimeisen kultaan. Kyllä se kuolee, mä tiedän kyllä. Mutta tässä ostettiin tarpeeksi aikaa, että peli ei ole loppu, menetään vaan Baroni. Joo. Sinänsä hero play, että käydään tolleen viemässä sitä veiviä vähän kauemmas, laitetaan joukot perään, niin sitten annetaan vielä toivon kipinää, mutta aika paljon on kiivettävää. 8K Goldiin, mitä DMGlle ja noin paron puffit on tällä hetkellä aktiiviset. Todella vaikea ainakaan tuosta Soulista lähteä nyt kontestaan. Ja mistä se Huutisgamingin niin voittoa play löytyy tähän väliin? Mä oon playbaba, älä multa tollasia kysy. Hirveettä tällanen. Miten analysoimaan tätä peliä, kun tää on sairasta. No, mistä se voisi löytää? Se voi löytyä noista teamfighteista, missä me ollaan nähty pari kertaa, että DMG on overextendannut silleen, että Zamsa on esimerkiksi siellä sidelanella puskarassa. Siitä on vielä pahempiakin virheitä, mitä voi tehdä, mutta DMG on näyttänyt tosi solidilta. Mä en tiedä, tuleeko se taas tapahtumaan. Joo. Vaatii kyllä, että tuolla nyt just ihan JNBN pääsisi niinku suojaamaan semmoista minkäri. Niin kuin, pystyykö DH justiinsa ottaa semmoista isompaa kulmaa noihin teamfightteihin? Se ei saa nähdä, kun tällä hetkellä joutuu mätsäämään röyhkeä tuolta toppipuolella, että mitä siellä seuraa näiden paron puffin. Joo, toi Dragoni Baroni vastaan ei oo oikein mitään mahdollisuutta, että tässä päästään edes mapille. Röyhkeä tosi käyttää hookshotin tosi aggressiivisesti, ja kun DHlla noita trinariprokkeja ja muita löytyy kauniis sidesteppislovista, todennäköisesti pelastamaan henkensä, ja sitten Huutis onkin täydellä paniikilla menossa puolustamaan botside torniaan. Magnetstormi päälle, pajotetaan Apetski Zonjaa, maa Jonsoni tässä koittaa pamauttaa jonkun seinään tai suppressiin, mutta Dokwavein 3 iso ulti, mutta ei follow upia. Ei edes Meganaria, millä lähtee jahtamaan, toinen inhibiittori on menetetty. Ja
tuntuu siltä, että DMG vaan jatkaa tätä liidin kasvattamista. Se on melkein 10 000. Todella kriittisellä hetkellä saadaan se Shockwave sinne kiinni, että just että Samsa muuten pääsee heittämään viimeisen autoetekin ja sen jälkeen ei ole enää positiossa, että missä pystyy heittämään Super Mega Death Rockettia, että mikä sitten finissaa sieltä sen yhden killin ja antaa mahdollisesti sen resettipotentiaaliin. Ja mä tajusin, että mulla ei ole juomaa. Ei joku, no JMB voi hakea mulle juomaa, koska se on kuollut. Oh. Ääni, Chogathkut on muuten paikalla. Toi sattuu aika paljon. Joo. Tästä taisi niinku näkyä ehkä jopa vielä niinku tolle Orianna oma sieldi siinä vielä. Sekin katoo siinä samalla. Chogath ulti kyllä tosiaan. No, katsotaan mitä DH pärjää tälle. Ei päästä vielä näkee revanssiottelua, mutta... Joo, tää Ryhken Kamille alkaa olla tässä 4 itemin kohdalla sellaisessa power spikeissa, että en tiedä mitä pystyy tekemään. Tällä kertaa saadaan sen Black Shieldin painettua sinne, ei jäädä stuni komboon, mutta raketti ei siitä hirveästi välitä. Pistetään Fountainille asti Apetski perääntymään. Ja Baroni, vaikka se on loppu, näyttää siltä, että DMG ei edes tarvitse sitä, kun Wave Clearin puute pakottaa Nuntin koko ajan menee sidelaneen ottaa noita pois. Saadaan sulatettua se viimeinenkin tolppa. Ja kohta on do or die, kun saadaan pelkästään selfie kiinni. Shockwave menee täysin ohi. Slicing Maelstrom koko joukkueeseen. Ja DMG, eSports Finland on finaaleissa. Näemme Tampereella viikon päästä, kun he viimeistelevät 3-0 omalla tyylillään ja omalla itsevarmuudellaan. Joo. Siinä on painostava tunnelma. Niin, no, 3 leiniltä pitäisi sieltä joten koittaa pelaa itseänsä niin vielä takaisin tuohon peliin mukaan, mutta sitten Kenneltä löytyy flashi. Siellä on Relli just, ja tämä Magnet Force, että mikä tuo niitä joukkojenlaisia sinne oikein sisään, niin... Ouch. Se oli vaan todella kliini series pelattu DMGltä. En mä oikein osaa muuten tuota kuvailla. Erityisesti tämä Game 3. Mä epäilin reilisesti sanottuna tätä Kamille midi-kennen toppi. Mun mielestä olisi ollut parempi toisinpäin, mutta... Röykkää näytti oman itsevarmuutensa tähän outoon pikkiin. Tiedetään, että mies on multirolle talentti. On ilmeisesti myös multi-champion talentti jokaisessa niissä rooleissa. Mikä tästä mun mielestä tekee vakuuttavinta on se, että täysin omalla tyylillään DMG pelasi 3 peliä eri championeilla, eri playstyleilla ja voitti jokaisen. Jep. Ja on se ollut game 1-3, niin tuolta niin kuin kaikki joukkueenlaiset niin, kärryt pistää kyllä niin kuin, oman lusikkansa siihen peliin, että miten sitä damakea saadaan niin kuin, ulos noissa tapauksissa. Ja tällä kertaa Röyhkeä sitten vähän enemmän puhuttelevampi damakea tappajakin valossa kyllä näkyy. Mut solid. Niin kuin, suoritus kyllä DMGn puolelta. Ei voi muut sanoa kuin hattua nostaa. Ja... tästä me saadaan lopulta mentyä haastattelun puolelle. Me otetaan pieni tauko, missä tupataan kaikki Ryhkeä. Mies midlaneissa itse tulee meidän kanssa kertomaan vähän joukkojen fiiliksiä. Näemme kohta puoli.
Ja tervetuloa takaisin. Meillä on voitokkaan DMG Esports Finlandin midlanerin röyhkeä täällä paikalla. Tervetuloa ja onnittelut. Kiitos paljon, kiitos paljon. Tosiaan todella, todella cleani 3-0 voitto ja tuntuu, että teillä oli vaan oikeasti team diffi tässä siiriksessä. Jokainen pelasi todella hyvän siiriksen ja te pelasitte omalla tyylillä. Mikä fiilis teillä oli, kun te lähditte pelaamaan tätä siiriksessä niin kuin ennen game ykköstä? Siis kaikilla oli kyllä tosi hyvä fiilis. Ainut vaan mikä siinä oli, että me ei olla pelattu oikein kovin paljon lähiaikoin yhdessä. Et ehkä siinä oli sellainen pieni jännitys ainakin itselläni. Mutta siis kaikilla oli kyllä tosi hyvä fiilis. Me voitettiin huutis sillä regular seasonillakin. Ei ehkä noin kliinisti kuin tänään, mutta kyllä meillä oli hyvä fiilis. No niin, siitäpä sitten jatkamaan, että ei ollut ehkä niin tuttu ja turvallinen. Menninkäinen pyörinyt tuolla toisessakin joukkueessa pelailemassa yhteen ja joutuu Fairlessin kautta sitten ottaa vähän enemmänkin tsemppiöitä haltuun. Mutta sulta tänään Midlanelle kaksi jännittävää pikkiä, Anivia ja Kamille. Miten sun mielestä niinku tolleen mahdollistuu ylipäätänsä niinku tommonen draftaaminen teidän puolelta? Siis propsit ainakin tiimiläisille siitä, että ne oikeastaan luottaa meikä ihan 100%. Että mulla on aika vapaat kädet tuolla draftissa sanoa, että mitä mä haluan pelata. Ja siis mä en oikeastaan edes tiedä, onko noi champit nois hyviä, mutta mulla on vaan sellainen fiilis, että mun tekee mielellä pelaa niitä. Ja silloin kun on sellainen fiilis, niin aina pelaa vähän pakastakin paremmin. Niin. Isot kiitokset siitä tiimiläisille, että luottaa mikä sekoilla. Joo. Se oikeastaan oli aika, se oli sekoilua ne reilut sanat, että ne on midipikin. Mut se, että te pikkasitte esimerkiksi Game 1 se Anivia Skarner-kombo, jonka mäkin tajusin siinä kesken teidän draftiin, kun mä tuijotin sitä hetkeä. Hetkonen, tässä on niinku oikeasti idea taustalla. Miten teidän niinku preppi toimii DMG:ssä? Kuinka organisoitu te ootte joukkueen? Tässä sanoit, että te ette ole hirveästi pelannut, mutta teillä on selvästi gameplani tässä takana. Joo, siis mun mielestä me ollaan löydetty niin kuin meidän tiimin identiteetti tosi hyvin. Kuten siellä näkyy, niin me vastaan bännätään aina samat champit ja sitten sieltä tulee aina se neljäs champi sieltä draftista ulos. Sitten me rakennetaan sen ympärille. Kyllä mun mielestä me ollaan tosi organisoitu, että meillä on tosi hyvin löydetty kaikki, että mitä ihmiset pelaa ja miten me pelataan. Ja hyvältä näyttää. No niin, no teillä onkin sitten enää yksi ainoa ottelu niin kuin sarja edessä, että grand finale, että ette pääse kahden päivän pelejä niin kuin pelailemaan siellä Nokia-areenan paikkeilla, mutta teillä on ainakin tällä hetkellä näyttänyt todella vakuuttavalta tuo suorittaminen, mutta ei, tämmöinen pieni vilkaus, tiedetään, että pelataan 14.21 pätsillä, niin miltä toi pätsi näyttää teidän mielestä, niin ootteko vielä vilkuillut vai sitten, että osaatko sanoa tolleen muuten vaan niin tolleen joukkueen otteesta, että miten toi finaalisarja sitten tulee menee teidän puolelta? No siis pätseistä mä voin sanoa sen verran, että mä oon varmaan viimeksi lukenut pätsinot, että mulla ei ole mitään tietoa, että mikä on hyvä. Mä en tiedä, ehkä joku fiksumpi ihminen siellä on katsellut, että mitä siellä tulee tapahtua ja mitä se näyttää, mutta kuunnellaan sitten niitä fiksumpia ja katsotaan, mitä aika tuo tullessa. No, luottamus korkealla omaan joukkueeseen, niin kuin heillä vaikuttaa olevan suhunkin. Vielä kerran onnittelut tosi paljon, että on päästä finaaliin, live-finaali jumakautta, ja te olette siellä sunnuntaina ensi viikolla. Me tullaan näkemään siellä sitten, ainakin mä oon iloinen, mä taidan päästä kestää teidän peliä jopa, joten me nähdään siellä. Nähdään siellä. Nähdään. Mutta se oli meidän siiris tältä päivältä. Meillä on yksi jäljellä ennen kuin siirrytään ensi viikolla Tampereen Nokia-areenalle. Siellä on Epic Avalanche vastaan Bust to Five odottamassa, että kuka pääsee Huutisgamingia vastaan pelaamaan ensi viikon lauantaina. Ja mikä päivä se oli, kun Epic Avalanche vastaan Bustu oli? Oliko se nyt lauantaina? Sunnuntaina se oli. Jep, ihan sinne kello 18 paikkeelle normaaliin tapaan. Niin, ja keskiviikkona ylösalasturnaus, katsotaan, että kuka pääsee pitämään FPL-slottinsa, että se on Sikki vastaan Pete, ei? ETM. Joo, Sikki vastaan ETM. Kyllä mä muistelen näitä hitaasti, mutta varmasti. Joka tapauksessa, kiitos kaikille katsomisesta, meillä oli bangeri series, vaikka 3-0 olikin. Onnittelut DMG:lle, ja katsotaan sunnuntaina, että kuka jatkaa live-finaaleja. Jes, tulkaa sitten seuraamaan taas jälleen.